BBC. Suoraa puhetta peleistä. Simsalabim, BBC 344. Täällä jälleen kerran hostaamassa. No voiko sanoa jälleen kerran hostaamassa, onhan siitä pitkä tovi, mutta meikäläinen eli Dyna. Ja ketäs muita täällä tällä kertaa? Norsukampa. Joo. Kuoleman partaalla ilmeisesti. About kerralla jo. Kyllä. Ja muistakaa laittaa vaatetta päälle, kun menette ulos näillä kevätkelellä. Kyllä. Ja Antserks myös. Sadam. Ja nyt tähän heti alkuun. Mä annan sulle Antserks puheenvuoron, mutta heti alkuun nyt asetetaan tämmöiset pelirajat, että Kingdom Hearts-keskustelu ei veny 15 minuutin pituiseksi, joten anna palaa. Oh man, ainoa tähtihetkeni. No. Vähän saa irrotella. No, mä haluan kysyä silleen, kuitenkin jääpä odottanut tuota peliä yli 10 vuotta tavallaan. Niin, niin kun mietit se nyt sit loppupeleissä tuntuu, nyt sä oot sen läpi. Niin, onko semmoinen tyhjä fiilis, että that's it, 10 vuotta venattu ja nyt sit niinku trippimittari nolliin ja joo, kaikki uutta odotusta. Joo, kaikki niinku elämästä on karannut tarkoitus. Ei. Hyvin tyhjä fiilis, ei tiedä mitä tässä on enää lähtisi odottamaan, kun KH4 ei todellakaan kannata jäädä odottelemaan niin kauan, kunnes Final Fantasy 7 remake on tekeillä. Mutta hetkonen, siis jos sä puhut nelosesta, niin meinaako, että tää kolmonen ei päättänyt edes tarinaa? No se päättää tämän NS Xehanort-sakan, joka on jatkunut tästä ekosta peistä asti, mutta tuo pelin loppu vähän pohjustaa tuota uutta sakaa, joka liittyy aika paljon tuohon mobiilipeliin, jonka tarinaa ei olla viety vielä päätökseen, niin se tulee olemaan tärkeä osa tuota seuraavaa sakaa. Okei. Mä en ymmärtänyt sanakaan. Joo, tarvii tulkkia tänne. Mutta joo, kolmonen, täyttikö niinku odotukset vai minkä arvosanan antaisit silleen niinku yhdestä kymppiä, että niinku, oliko niinku, silleen kaikki mukaan lukee just silleen ihan pelinä ja niinku oma fanitus tietty mukaan lukee, niin oliko niinku hyvä paketti vai mitä? No kyllä mä sanoisin, että se oli ihan odotuksen arvoinen. Ei mikään täydellinen peli, mutta tällä hetkellä mä antaisin 8/10. No se ison asia, mitä tässä koko pelisarjassa nautin, on nimenomaan tämä kombatti, joka on tässä uudessa osassa tehty tosi monipuolisen hauskaksi. Että ennenhän on ollut näitä perus, että lyöntikomentoja, taikojen loihdintaa, mutta nyt on lisätty kaikenlaista muuta lisää. On näitä keybladein muoran muutoksia, jotka aukeaa silleen, ja kun sä teet tarpeeksi komboja tietyllä avaamiekalla ja sitten se kombomittari täyttyy ja sä pystyt tekemään näille keybladeille kaiken näköisiä erilaisia vuoronmuutoksia, että esimerkiksi tällä Toy Story keybladeillä siitä voi tehdä tämmöisen vasaran ja Tangled-maailman keybladeista voi tehdä tämmöisen ihme taikasauvan ja kaikkea tuommoista ja niillä on yleensä kaksi eri vuoronmuutosta ja tällä kertaa tämä homma on tehty niin, että kun aiemmissa peleissä sulla on vaan niin kuin yksi keyblade käytössä, mutta tässä kolmessa pystyt vaihtamaan kolmen eri keybladein lennosta. Eli sä pystyt käytännössä stokkaamaan noita muoran muutoksia, että sun ei ole pakko niin kuin tehdä niillä finishereillä, että sä voit säästellä niitä ja vaihtaa toisen keybladein ja sitten vaikka lennosta vaihtaa takaisin ja tehdä finisherin siitä. Mitäs niin kuin lennosta puhe ole, niin miten toi kombatin liikkuminen, että kuitenkin lentäminen on vielä edelleen messissä vai? Joo, no täytyy sanoa, että tuosta liikkumisesta on tehty aika paljon nopea temposta, että kun tässä on ympäristössä pystyy kiipellä seinillä ja 3DS-osassa oli tämä flow motioni homma, jolla pystyy niin kuin seinissä hyppimään kaikkea tuommoista, niin se on tuotu takaisin ja oliko se nimi siis flow motion? No, 3DS-osassa, mä en tiedä, onko se tässä enää, mutta se ei ole kuitenkaan samanlainen, mitä siinä edellisessä osassa oli, että sitä ei pääse niin paljon niin kuin spämmäämään niin kuin tuossa
3DS-osassa. Ja... Mitäs sitten, onko niitä maailmoita nyt paljonkin lisää sille? Onko siinä semmosia, mitä fanit on pitkään odottanut, vai oliko minkälainen siltä kannalta? Ne on pääasiassa näitä Disneyn tuoreempia elokuvia, eli Frozen ja Tangled, ja, jotka on muuten aika tosi hienosti animoitu. Tätä pelistä löytyy muun muassa semmoinen osuus, missä ne näyttää koko Let It Go-lauluosuuden, mikä on aika, itsestään aika naurettava juttu, mutta olisi silti tosi siistin näköinen, kun katsoo vertailuvideota elokuvan kanssa, niin hyvää jälkeä. Ainoastaan joku Herkules-maailma näyttää vähän awkwardilta, koska se on alun perin 2D-leffa, niin 3D-malleinen. Et... Mitäs? Se, mitä mä itse kuulin tosta niinku tahtomattani, siis en ole lukenut muuten tästä, mutta Twitterissä tullut vastaan, että aika moni on ollut vissiin vähän pettynyt siihen, että ilmeisesti niinku bossit ei ole enää kovin kummosia, jos on ymmärtänyt oikein, vai olitko itse mitä mieltä siitä? Niinku? No, kyllä mä oon noista perusbossista tykännyt. Ehkä mä olisin kaivannut enemmän tuommoisia Disney-hahmoja, joita vastaan pystyisi taistelemaan, mutta eniten tuossa kombatissa mulla on isompana ongelmana, että tuo peli on vähän liian helppo tuolla jopa vaikeammalla vaikeusasteella, mikä on tämä Brody. Et... Joo, tämähän oli se kuuluisa Riepun 6/10 arvostelun yksi isoimmista piikeistä, just se sanoi, että se on ihan liian semmoinen lässyllään ihan kovimmallakin vaikeusasteella. Että... Joo, se vaan johtuu, että jotenkin kaikki nuo kaikki Keybladein muuvaran muutokset ja nämä ihme attraction flowit, missä pystyy kutsumaan näitä Disney-teemaisia huvipuistolaitteita, että ne tekee ihan saatanasti damakea, että niitä saisi hieman nerfailla näissä toivottavasti tulevissa päivityksissä. Ja pelistä ei edes löydy tätä pelin vaikeita vaikeusastetta, eli tätä critical modea, että sitä kovasti kaipailisin, kun tuossa vasta pelin loppupuolella mulla alkoi tulla vähän vaikeuksia, että silloin sai vasta ruveta vähän keskittymään tuohon pelaamiseen. Ja no, tuolta pelistä löytyy mahdollisuus laittaa tuo No Experience Ability päälle, mutta mun mielestä se ei ole oikea tapa nostaa tuota vaikeusastetta. Mm. Mut jos noista maailmasta vielä jotain sanoo, niin no, kyllä mä päällimmäiseksi tykkään niistä, että suosikko on ehdottomasti tuo Tangled-maailma, missä ollaan tuommoisissa vihreissä metsissä ja siellä tämä Rapunzel, niin kuin siinä leffassa, pääsee sieltä tornistaan pois ja pääsee ihmettelemään sitä maailmaa ja huomaa vähän siitä, miten toi Kingdom Hearts on muuttunut tässä vuosien saatossa. Että... Mutta jotkut maailmat on vähän, jotkut on turhan laajoja, isona esimerkkinä on tämä Big Hero 6 ja Toy Storyn maailma, että on paljon tilaa, mutta pelin tarina ei oikein osaa hyödyntää sitä kunnolla. Että sieltä vaan löytyy niitä perusaarearkkuja ja heartlessit, jotka spamnaa vaan sinne ja niitä vastaan sitten voi tapella. Kun taas okay. Osat maailmat oli vähän sillä, se tuntuu vähän niin kuin NS-putkimaa siltä, mutta on ne vähän laajempia niin kuin KH2 ja 1, että alueet ei tunnu semmoisilta niin kuin laatikolta tai niin kuin isolta halleilta. Et niistä maailmasta mä nautin huomattavasti enemmän. Onko se sitten niin kuin, että tälleen niin kuin sarjasta aika paljon tietämättömälle, niin kuin, että onko ne viholliset yleensä niin kuin sen pelin oma juttu, mutta sitten ne on vaan niin kuin tapahtuu tavallaan niissä semmoisissa elokuvien ympäristöissä, vai onko siinä myös niin kuin semmoisia vaikka Toy Story-maailmassa se, mikä tämä nyt oli tämä Nalle Karhu 3, että onko se niin kuin pahiksena siinä tai jotain tälle, että... No sieltähän löytyy jotakin, no omia Disney-hahmoja, mitä vasta voi tapella, mutta, niin, mutta niin. Yleensä on nämä niin kuin pelin omat pahikset, mitä vastaan taistellaan, että johonkin et... Toy Story maailmassa niin kuin ne ottaa jotakin leluja hallintaansa. Ja... Okay. Siis etenkin ykkösosassa on silleen, että se on aina, että Heartlessit on välibossina ja sitten Disney-pahis on niin kuin kentän tai levelin pääbossina. Siinä nimenomaan, ja kakkosessa aika paljon, niin niissä kahdessa ainakin tämmöinen tietty kaava toteutuu aina. Ja, no jos tarinasta pitää jotain sanoa, niin ihan hyvää fanserviceä se on niin kuin näille sarjan pitkäaikaisille faneille, mutta mä olin vähän odottanut, että tässä niin kuin tehtäisiin kunnon tämmöinen recap uusille pelaajille, koska tämä on tietenkin ensimmäinen peli, mikä julkaistaan Xboxille, mutta peli tekee aika paskaa työtä ton
juonen kertaamisesta uusille pelaajille, niin suosittelen ehkä pysymään kaukana. Tai sitten vaan skippaa noita katskeneja ja yrittää vaan nauttia sitä Disney-kamasta. Tai sitten katsoa kaikki nämä YouTubeen yhtäkkiä pompsahtaneet videot, missä kaikki influencerit ja tubettajat selittää parhaas mukaan juonta jollain tavalla selvä. Siellä oli muutama semmoinen ihan hyväkin, mitä mä sivukorvaa kuuntelin, että ymmärsin jopa pikkusen itsekin, mutta vaikea se silti on. Joo, toivon mukaan tuossa sitten seuraavassa Kingdom Hearts-saakassa mennään vähän taaksepäin tuohon ykkösen suuntaan, että kaikki pysyy vähän simppelimpinä. Ei ole mitään monimutkaisia organisaatiota eikä mitään aikamatkailua. Mutta mitäs, oliko siinä, ymmärsinkö mä oikein, että siinä ei tällä kertaa ole niin kuin periaatteessa ollenkaan Final Fantasyä mukana tuossa? Joo, hahmo ei pahimmin tule vastaan, että pelin alussa tulee viittaukset johonkin Auroniin ja Cloudiin. Ja no, joka paikasta löytyy tämä Mooglen kauppa, mutta huvittaa vaan lukea pelin omaa tietoarkistoa, niin missä on nämä hahmot mainitaan siellä, ja siinä ei edes sanota, että se on Final Fantasy-hahmo. Mutta toi on aika kumma, koska Squarellahan on muutenkin nyt ollut just tuon Smash Brosin kanssa esim. Silleen, että eihän ne ole tyyliin mitään, oliko siinä yhtään uutta kappalettakaan lisätty niin kuin, tai tälleen. Ne on jotenkin tosi nihkeänä nyt varmaan just ton Final Fantasy 7 remake-spekuloinnin takia melkeinpä, että joku nyt piikki perseessä siellä suunnassa. En mä ole nihkeästi tiedä, koska Switchille kuitenkin tulee joku 19 Final Fantasy-peliä tässä. No joo, mutta ne on aikana. Niinku ne on niiden julkaisemia vanhoja juttuja, ne saa niistä massia. Niin, muiden puhutaan käyttötottuja, joo. Niin, puhutaan sitten kuitenkin tämmöisistä kollaboraatioista, niin niissä sitten onkin vähän suusoukemmalla, mutta mutta mitäs oliko vielä Kingdom Heartsista vai? No, eikä siinä, täytyy sanoa, että musiikki on edelleen hyvä, niin kuin vanha kunnon joko, ja niin, no ei, siinä vedetään pakettiin, hyvä peli. Olen vetänyt sitä nyt tokaan kertaan, kun ostin myös Xbox-versioon, niin pääsen vähän nauttimaan tästä isommasta resoluutiosta. Niin. Mitä se peli? Mä olen saanut tähän vielä semmoisen, että niin kuin, oma kivisydämeni suli silloin, kun peli julkaistiin ja luki Anseksin Twitteriä, menkää sinne. Niin näkyi niin kuin semmoinen legitti innostus ja fiilistely miehet, että se oli jotenkin niin kuin sympaattisesti seurattavaa. Niin kauan on venannut jotain tuotetta, ja sitten se vihdoin ja viimein tulee. Kaikkien näiden mutkien ja sotkujen jälkeen, niin hieno fiilis varmaan. Kyllä, eikä pettymyskään ollut niin suuri. Mitäs sitten, oliko se niinku vielä lyhyesti niin teknisesti ylipäätään millainen niinku kokonaisuutena? Koska eikö Final Fantasy 15 kanssa ollut esim. Joitain ongelmia just esim. Noissa NS-päivitetyillä konsoliversioilla? Joitain ongelmia. Joo. No nämä vähän vaihtelee näiden konsoleiden perusteella, että vissiin peruskonsoleilla tämä pyörii joku 900p-resoluutiolla, mutta ja joku about 30 fps, mutta sitten Prolla ja XL pääsee Full HD:llä pääsee pelaamaan 60 fps, ja sitten 4K-herkulla se fps vaihtelee vähän siinä 40 ja 50 fps välillä. Et suosittelen pelaamaan tuolla 60 fps Full HD:llä, jos pelaa Pleikkari 4 Prolla tai Xbox One XL, niin se on aika hyvä kokemus. Jees. Oliko mitäs muuta sitten pelaillut? Vai onko kaikki aika kulunut tähän nyt? No, suurilta osin, mutta mä joudun nyt vähän tässä aloittelemaan taas Destiny 2 pelaamista, kun avainsana jouduin. Kyllä. Kaveri ehdotti, että nyt ostat ton Forsaken, niin kun sen saa 20, niin lähdetään yhdessä taas pelaamaan meidän kolmen hengen klaanissa. No, mä itse pelasin ton Destiny 2 julkaisussa, että vedin sen päätarinan ja kyllästyn siihen aika nopeasti. Ja en mitään noita season passeja ostanut, mutta nehän nyt tuli tässä Forsakenin mukana, niin niitä mä nyt lähden aloittelemaan tuolla Hunter Classilla, niin, joka on ollut Destiny 1 asti, että ajattelin sillä pelata nuo kaikki yksinpelijutut, mutta eilen tein uuden hahmoluokan Titanilla, jolla sitten sai laitettua ton ilmaisen level boostin, niin sillä lähdettiin kavereiden kanssa sitten vähän pelailemaan kaikkia strikeja ja muuta sisältöä. Mä ymmärsin
vielä vähemmän mitä Kingdom Hearts jargonista. On Titani, on Strike. Niin tulee ihan Titanfall mieleen. Siinä on sama sana. Strike. Niinpä. Mutta no onks Destiny, olitsä niinku pelannut sitä vähän niinku vanillaa silloin paljonkin vai onks tää vähän niinku nyt enemmän tämmönen deep dive sitten tän lisäosan myötä vai miten? No tosiaan vanillaa pelasin, niin en mä muuta kuin nauttinut sitä yksin pelissä, että endgameä mä en kauheasti jaksanut enää. Että... Mm. No räiskyttely on hauskaa, mutta se saman toista, niin kun se ei vanittele oikein sovi mun makuuhun, niin en mä tiedä kuinka paljon mä jaksan vetää tuota Forsakenia tarinoiden jälkeen. No ehkä sen verran, kun kaverit tuota pelaa, mutta en usko, että kovin pitkään aion olla tuon pelin parissa. Onko se muuten luvattu niin kuin jotain viimeistä lisäosaa tai mitään tämmöistä? No tällä Forsakenilla on joku oma kausipassi, mutta kukaan oikein tiedä, että mitä se oikein tulee sisältämään. Niin... Koska mä mietin, tietääköhän Bungie itsekään nyt oikein, mikä se suunnitelma on, kun tämähän meni vähän koko soppa uusiksi sen myötä, kun ne pääsi irtautumaan Activisionin kynsistä, että voi olla, että niin vähän muuttuu toi, että tulisiko Destiny 2 jopa se semmoinen alusta, mille ne sitten jatkossa vaan niinku julkaisee kaiken, vai mennäänkö edelleen niinku kolmannen pelin linjalle sitten. Niin. Jännä nähdä. Joo, sillä on kyllä aika mielenkiintoinen tulevaisuus edessä, että jatketaanko tätä, no kyllä varmaan muutaman vuoden tuota kakkosta jatketaan ennen kuin tuo kolmonen ilmestyy, niin siltä odotan nyt paljon, kun ei ole kukaan julkaisija toivottavasti rajoittamassa niiden visiota, niin saa nähdä, mitä sieltä tulee. Kyllä, kyllä. Oliko noiden lisäksi vielä muuta? No, eipä oikeastaan. On kas Resident Evil 2 remakeä pelannut, mutta siitä on jo aika hyvin puhuttu, niin sanon vaan, että hyvä peli, niin jatketaan vaan tästä eteenpäin. Jees. Mites sitten kuolemaan parhaillaan siellä tekevä Nurse Gumba? Onko ehtinyt jotain flunssalta pelaamaankin vai? Siis nimenomaan ehtinyt pelaamaan, kun on niinku kipiä. Mm. Et eilen piti kärsiä joku tuommoinen ystävänpäivän dinneri, mutta kyllä se aika lailla konsolien äärellä on mennyt makoillessa ihanassa arkiluukissa, niin ihan basic war groovia paljon ja vieläkään ei läppi, by the way, ihana haaste, kiitos. Smash. Se on paljon pelattuna nyt tästä. No, jotain 10 varmaan. Joo. Mutta siinä on vaan, mä olen vaan jumittanut ihan törkeen kauan yhdessä samassa kohtaa. Et vähän rupeaa kyrsimään tämä silleen, koska lupasin itselleni, että en monin peliä avaa ennen kuin on yksin peli läpi. Niin... Nyt vähän niille ehkä joutuu. Mutta sitten totta kai Smashin siinä sivussa näin eteenpäin. Mutta sitten viime viikolla, kun toi Direkti ilmestyi ja sen jälkeinen tämmönen niinku demojen tulva täytti Switchin kauppapaikan, niin olen hakannut demoja paljon, tai no paljon, kahta kappaletta. Elikkä Diamond X Machinaa ja Yoshin uutta perseilyä. Toi ensimmäisestä voi sanoa sen, että Serker paskaa. No niin, mä en ole koskaan mikään hullu Armored Core -nekrofiili ollut, mut en mä tiedä, siis toi oli vaan tuntui tosi huonolta. Et ihan kömpelöistä kontrolleista alkaen monotoniseen pelattavuuteen ja ihmeelliseen grafiikkaan, niin ei oikein tiedä. Mä ite kanssa latasin sen, mutta en kerännyt vielä korkkaamaan, mutta pyöriikö se yhtä kehnosti, mitä se siinä Directil niin kuin näytti, että ruudun päivitys dippailee ja tällä, että... No, en mä tiedä sille niinku dippailee, ei mitään niinku isompi tullut missään vaiheessa. Se tavallaan niinku se ruudunpäätös on hidas, sanotaan näin. Että se ei ole niinku niin smoothia, mitä olettais tuommoiselta peliltä ja varsinkin vanhoilta Armored Coreilta. Okei, ne ihan ekat Armored Coreet oli tosi purkaa kasassa. Myöhemmät sitten taas on niinku vähän sen tai jotain näyttänyt sen alustansa tehoja, mut toihan nyt ei ole Armored Core, niin ei saa vertailla. Mutta toi... Niin en mä oikein tiedä. Se lentäminen oli niin perseen tuntusta ja koko niin peli oli muutenkin semmoista niin
No ne tykkää, ketä tykkää, mutta itselle ei tule niinku, ei tule ostettua. Joo. Mitäs kuin, kuin myöskään ei tule varmaan ostettu Joshia, että se oli niinku niin, niin pliisua taas tämmönen, että okei, okay. Siinä oli vaan se yksi kenttä, ei saa koko peli tietenkään dumata saman tien, mutta saa. Se tuntui niinku, tuntui siltä samalta Joshilta, mihin tuli aikoinaan vuonna 95 niinku rakastuttua silmittömästi, mutta sen jälkeen niinku ei ole mitään muutosta tapahtunut, niin niin en sit tiedä siitäkään. Et se on visuaalisesti kiva, että paljon parempi tommonen, joka kodin sälä kuin langat. Että siinä oli muutama ihan hyväkin tommonen keksintö. No, mutta en tiedä, eikö se ole vähän semmonen kolkon tuntunen nyt sitten, kun se ei ole enää sellainen kiva villasukan pehmeä, vaan on semmoista ihmeen pahvilaatikko-korneria joka kohdassa vai? Ei, mä tykkäsin niinku siitä silleen, että se näytti niinku silleen, että okei, tää tapahtuu mun pöydällä tai kämpässä. Okei, siis siellä niinku puuttuu paljon vielä tommosia hienoja visuaaleja taustalta, että se oli aika staattinen, joo. Mut ehkä sitten pelin myöhemmät kentät tai koko pelin sisältö on sitten vähän erilaista kuitenkin, mut se vähän rikkoi sitä Yoshi-kaavaa silleen, että ne kentät, niissä on missionit. Elikkä ihan perusmeiningillä alusta loppuu maali, siinä vähän Collectible-sivussa. Sit haettiin vähän Poochin poikasia ympäri kenttää ja sit oli vähän time trialia ja et silleen se vähän niinku yrittäisi jotain, mut se vaan niinku, niin, se tuntuu siltä, kun olisi pelannut Yoshi's Islandia, mut eri kuoseissa. Se on vähän jännä, koska toi niinku periaatteessa paperilla silleen nää Good Feelin pelit on kaikki ollut tähän mennessä ihan niinku sellaisia tosi symppiksen näköisiä tälleen, mut peleinä sitten ei niin kummosia ehkä, että ei se kirpykään oikein vakuuttanut ja no, Woolly World-mielipiteet meikältä kuultu kästissäkin ja tällä, että tavallaan toivoisin, että ne niinku ehkä lähtisi jotain vähän rohkeampaa tekemään. Ei se, niinku, toi on ihan siisti idea, että just otetaan niinku, tunnettu IP ja sitten siitä pohjalta tehdään ihan uusi luukki, mutta jos ne vähän rohkeammin lähtisi just jotain, mikä olisi joku villikortti, just joku Varioland, kun eikö ne aikoinaan jotain siihenkin tehnyt, niin ottaisi sen vaikka ja tekisi joku aivan erinäköisen, niin se voisi olla ihan hauska nähdä siis, kyllä, mutta samalla kuin tämä Ville tullut Shake It, mikä on semmoinen niin hand-drawn animaatio periaatteessa. Niin, niin. Niin, eikö se ole just niiden kädenjälkeä siis? Se, mun muistaakseni. Se oli IG, muistaakseni. Ei kun IS. Okei. Okay. Voi muistaa väärin siis myös. Meidän Discordin Varioland kautta Varioekspertti Routa voi tulla korjaamaan sinne Discordiin, mihin teidänkin kaikkien pitää muuten mennä. Mutta toi tämä on sinänsä vaan vähän hassua, kun tämmönen tulee, tämmönen peli. Ja sitten tässä direktissä paljastui myös eräs toinenkin peli, mikä näyttää vähän niin kuin lelulta, että missä mennään Nintendo? Mm, no, vauvafirma. Niin, totta kai joo, vauvakonsoli ja vauvapelit. Mutta se, mikä ei ole vauvapeli, niin on Nintendon oma Battle Royale, joka myös tuossa direktissä paljastettiin ja saman tien julkaistiin. Huikea ja traileri. Tetris 99. Kova peli, siis se on Tetris, ei siinä mitään muuta sanottavaa, mutta se vitu kilpailuaspekti vaan tuo semmoisen pienen ylimääräisen kivuuden siihen. Siis se on hetkellä ainut peli, joka niinku saa mut haluamaan ostaa ton Nintendo Switch Online. Mä latasin sen ja sit mä petyin, kun siinä ei oikeesti niinku, siinä ei voi tehdä mitään, jos sulle ei ole sitä jäsenyyttä. Et se eikö se ole sitä viikon trialias käytettävänä? No kun mä käytin sen aikoinaan tohon Dark Soulsin betaa Switchillä, niin no mut tee jenkkitili, niin se helpottaa no elämää. No joo, ehkä kikkailla, et en mä tosta haluais maksaa kyllä, mutta se oli joo kyllä niinku persen repes niinku kirjaimelliset, kun sitä direktii katteen, sit tuli oikeasti niinku Tetris Battle Royale, joka on, se on, jos joku on niinku niin Nintendoa, niin se on kyllä tää, että niinku hypätään vähän niinku trendin mukaan, mut sillä hyvin hyvin. Kuhan ei vaan ammuta missään, tai mitään vertaroiskuun, tää Tetris. Niinpä. Sitten se oli kyllä huikeeta seurata, kun Twitterissä just paukku kaikki meemit tästä, että oli just tästä klassista Where We Dropping Boys-kuvaa, ja sitten siinä on palikat vaan siellä kartalla, kaikkea tällaista, että uhuh. Mutta sehän ei maksa penniäkään, niin se on tosi ainoa etu, koska se on tosi, niinku, tosi blend muuten. Siinä on pelkkä se Tetris, yksi vitun biisi, ei mitään graafisia kikkailuja. Että jos on pelannut edes Puyo Puyo Tetris tai varsinkin, jos on pelannut tätä Tetris-efektiä, niin toi on vähän semmoinen, että blast from the past, ehkä. Mm. Mutta sitten taas, että kyllä se koukuttaa ihan vitusti, että
mä oon nyt ollut parhaimmillaan päässyt sijalle 5/99, ja sitten on niinku tullut noutaja, että haluaisin, tai vähän pelottaa se, että jos joskus voittaa yhden rundin, niin onko se on sitten niinku siinä, että ei ole mitään niinku saavutettavaa enää. Mutta siihenhän luvattiin jotain tuommoista, niinku, että tulee jotain weekly challengeja ja tämmöisiä, niin niitä odottaessa, totta kai. Onko niillä mitään niinku, käyttöä niillä leveleillä, koska sen mä huomasin, että siinä pystyy niinku, levelaamaan. No kun mä en tiedä, siis se onkin, että... Onko se sitten vaan tämä kasilevelille? Kasilevelille mä olen päässyt, mutta... Ei, siis se leveli kasvaa sen mukaan, mitä sä niinku, fräkkäät porukkaa. Double kill. Vitu Tetris frag. Mut siis toi, ei siis, mä en tiedä mitä virkaa sillä on. Et kai se on sit varmaan, kun näitä niinku viikkohaasteet rupeaa tulemaan siihen peliin, että tätä, et voi osallistua alle 10-levelen tai tätä vastaavaa. En tiedä. Täytyy vielä toi nähdä, mut. Toikin kuulostais paremmalta kuin se, mitä siinä Tetris-efektissä oli, että unlockkaat jotain avatareita. Että tota, joilla ei tee yhtään. Tossa ei ole mitään, niin kuin, mitä voisi unlockata, kun se on, no siis vittu, jos musiikkiakin saisi jotain muuta, niin se olisi kivaa. Toki voi kuunnella podcasteja, mutta... mutta eihän tää ole Game Passissa, niin... Ai vittu, niin joo. No, Spotifysta tai humppa. Niin. Toi, mutta siis se on tosi kivaa. Onko sen lisäksi vielä ollut jotain? Ei. Castlevania Prokkis ei ole jatkunut vielä, että siitä joskus lisää. Mihin sä jäit siinä? Niinku mikä oli viimeisin? Siis Castlevania Prokkis ei ole jatkunut. Siitä lisää sitten joskus seuraavalla kerralla. Niin, mutta mihin tota, mikä oli viimeisin peli, minkä menit läpi? Viimeisin peli? Niin. Siis ihan vedin sen ensimmäisen, tai kanonissa ensimmäisen, eli PS2 tulleen. Ja nyt pitäisi sitten jatkaa Nessin ja noitten ykkönen. Simon's Quest oli mutta sen seuraava. Ei Simon's Quest, vaan totta kai niin kuin Castlevania, mutta mä ajattelin vaihtaa sen tuohon Super Castlevania, joka siis on remake ykkönestä. Niin. Eli tää oli tämmönen kronologinen projekti. Joo, siis siinä se oli ideaali, koska se koko paskan kaanon on yllättävän kiehtova. Kyllä, kyllä. Mutta tota, no, jos ei siitä enempää, niin kai voi meikän kuulumisia tässä lyhkästi kanssa käydä tota. Taitaa olla ensimmäinen kästi tämän vuoden puolella, ellei jotain GOTY-pippaloita lasketa, jotka taisi julkaista tai ilmestyy just silloin ensimmäinen päivä tammikuuta, mutta heitetään vaikka tämmöinen pieni riikäppi meikän alkuvuodesta, eli niin kuin ihan siellä, siirrytään kohta pelirintamalla, mutta tosiaan niin kuin aloitin tässä opiskelut tuossa tammikuun alkupuolella. Kyllä. On ollut ihan kivaa siinä mielessä ja tuli tässä nyt kuluneen kuun aikana, helmikuun ihan alussa, muutta myös toiseen kaupunkiin juurikin edellä mainittujen opiskelujen ja koulun sijainnin takia. Ja sitten tota, tässä nauhoituksia edeltävänä päivänä pidettiin koulussa tiedotustilaisuus, että kyseinen tönö on niin paskassa kunnossa, että se suljetaan, että niinku... Aika vitu hyvin mennyt niin kuin, siinä mielessä, että tässä nyt pitää sitten vissiin tuskin nyt uutta sijaintia, jotain niin kuin, kämppää vielä etsimään, mutta peukut pystyisi toivoa, että ei joudu ihan tunnin matkoja kävelemään, koska olisi se aika hankea, että tämmöinen 10 minuutin kävelymatka vaihtaa 1,5 tunnin bussi kautta juna reissailuun, mutta että jos saa sanoa ääneen, mitä mä tietenkään toivon, että tapahtuu, mutta mä toivon, että sun kämpästä tulee vielä joku vesivahinko tai vastaava, että sä olet niinku johonkin Itä-Helsinkiin evakkoon puoleksi. Niin. No mutta sieltähän mä lähdin, niin ei tämän pahemmaksi voi mennä. Espooseen, hups. No, totta. Mutta tota, joo, tää nyt oli tämmönen varoituksen sanana vaan, että jos yhtäkkiä tulee touretta tyyli jotain ärräpäitä, niin se nyt laitetaan sen piikkiin sitten. Mutta... jos sitten niinku ihan peleistäkin jotain, niin tuossa tammikuun loppupuolella tosiaan ilmestyi toi Resident Evil remake tokasta pelistä, mistä Antserks ehtikin vähän sivuta ja kästissäkin olette jo puhunut siitä, niin sen innoittamana silloin just tammikuun alkupuolella aloitin sen alkuperäisen pelailun Vitalla ja hankin siis myös ton remakeinkin, mutta... jos ihan lyhkäisesti siitä tokasta pelistä
niin tota, se oli kyllä niinku oikein mainiota pelattavaa, että mä silloin alun perin tai aikoinaan ensimmäisen pelin vedettyäni läpi aloitin kyllä ton heti putkeen, eli tää on jotain 2015 ehkä ollut, uskaltaisi sanoa, mutta se jotenkin sitten, mä jäin jumiin siinä jossain kohtaa, että oli, ja sitten se oli pidemmällä tauolla, ja en löytänyt enää, mistä pitäisi jatkaa sitä putsleja ja tälleen, niin se vähän sitten jäi, mutta nyt tosiaan mä menin siinä sen Leonin A-reitin läpi kyllä, ja sitten on toi Clairein, se, mikä vähän niin kuin jatkaa siitä se B-reitti, niin kesken, itse asiassa sama tilanne tällä hetkellä tuossa remakeissäkin, mutta tota, et vähän niin kuin ensimmäisen NS-läpipeluun, jos joiltain kysyy, niin mennyt siinä molemmassa, mutta siis oli, niin kuin kuten sanoin, oli oikein hyvä. Mä en ykkösestä hirveästi enää muista, että miten siinä, niin kuin, mä sen Director's Cutin silloin muistaakseni pelasin, ja toikin taitaa olla nyt tää kakkosen se Director's Cut, mikä sieltä Storesta vaan saa, niin en nyt tiedä kummemmin näistä eroista tai että miten lähtisi vertailemaan keskenään, mutta hyvä peli, alkuperäinen sekä tämä remake etenkin ollut aika erinomaista pelattavaa. Että, se on, mulle esim. Se niin kuin, vihaajat vihaa, mutta ne tankkikontrollit ei oikeasti, vaan niin kuin viime jaksoa, vaikka toissa jaksoa viitaten, tämmöinen throwback, niin tankkikontrollit ei aiheuta mulle kyllä mitään kärhämää, että noniin, hyvä. Mä jotenkin niinku jopa diggaan siitä, että se sopii siihen sen ajan peliin. Mutta toisaalta mä ymmärrän tuonne, että niinku tässä remakeissa nyt lähdettiin tuolle Resident Evil 4-linjalle enemmän. Ei se haittaa mua, se toimii tosi hyvin, mutta oliko tässä kakkosessa vai vasta kolmessa, että mäkin itse tykkään tankkikontrollista, mutta tämmöinen pikakääntyminen olisi semmoinen. Se oli kolmosessa vasta. Kakkosessa ei vielä ollut sitä joo, valitettavasti, mutta et se onkin ehkä ainoa, mihin se kompastelee just, että kun väliä pitäisi vaan kääntyä, just etenkin kun on niitä semmosia ötököitä, mitkä menee lattialle, niin ne on helvetin vaikea ampua. Mutta joo, ehkä niinku siitä alkuperäisestä nyt ei sen enempää, eikä remakeistäkään oikein pahemmin, että mä oon nyt, kuten sanoin, sen Leonin A-reitin mennyt ja tykkäsin kovasti. Se vähän jäi nakertelemaan, että mä niinku tuhlasin ehkä liikaa ammuksia siihen Mr. X ja pariin tai noihin likkereihin ja niin, mutta tällä Mr. X hän antaa amoja, jos sitä sen kaataa, niin saa sitä jotain ns. Takaisinkin. Niin. Siis miten se systeemi toimii, koska alkuperäisessä se niinku ihan droppasi ne ammukset, mutta miten mä olisin niinku saanut tässä uudessa? Pitikö silti mennä niinku sen luo tai jotain? Koska mä muistan sen niinku tästä, että mä niinku tuhlasin tavallaan mun Magnumin ammuksiin just siihen. Ja sit mä olin niinku ihan kusessa loppupomassa ja mun oli pakko vaihtaa sitä vaikeusastetta alemmas. Niin mä en nyt jotenkin muista, että miten tää toimi, mutta kuitenkin niinku lyhyesti sanottuna meni vähän vituiksi se loppu. Ei kuitenkaan silleen, että en olisi päässyt peliin läpi, mutta vaikeusastetta piti siinä nöyränä sitten vaihtaa, mutta ja ai niin on se, että toi helvetin PS4 Pro huutaa kuin mikäkin, kun tota pelaa, niin se on vähän vienyt kyllä peli iloa jopa, että se, joo, en ymmärrä, miten se voi huutaa niin saatanan kovaa, että pölyt on pyyhitty ja pitäisi vissiin jotkut saatanan tahnat tonne vaihtaa, että tässä niinku olisi vähän vaiti edes, mutta se on hienoa, että jopa niinku Pro huutaa, kun tässä pitäisi niinku 2 vuotta avattelalla ja kitkutella tällä konsoligenillä, niin voi voi. Mutta siis muuten pyöri nyt oikein mainiosti, että se on, pyörii sulavasti, näyttää tosi hyvältä ja tälle, että kyllä se RE-engine, mitä ne nyt näissä viimeisimmissä peleissä käyttänyt, niin on aika tuommoista magiaa suoraan sanottuna, mutta ehkä vielä silleen pikkasen tämmöisenä niin kuin hot takeinä voisin sanoa, että mä kuitenkin niin kuin jos puhutaan tämmöisestä niin kuin huippuhetkistä tavallaan ton pelin aikana, puhun nyt siis remakeista, niin kyllä mun mielestä ehkä Resident Evil 7 iski jopa hieman enemmän itteni, niin just ne pomotappelut ja tälleen. Että kokonaisuutena toi kakkosen uusioversio on ollut tosi tosi rautasta kamaa, mutta silleen just niinku semmoset highlightit on ollut kovempia siinä 7 parissa sitten ehkä. Mutta
Haluatko sä niinku seuraavan ressan, että se olisi 8, joka tulisi 7 FPS-meiningillä vai 2 third person-meiningillä? No kun mä itse olen vähän visioinut, että mun mielestä se olisi aika realistinenkin, että Resident Evil 8 olisi seuraava, ja se olisi niinku first person, ja sitten tulisi se remake 3, joka olisi niinku uskollisempi sille taas, että, tai että mentäisi vain niinku tämän 2 jalanjäljissä. Että. Mä kans tavallaan tykkäsin, niin kun eka remake on niin kun tuo tankkikontrolleilla, tämä 2 third person, ja jos se 3 olisi niin kun FPS, mutta sitten pääsisi chillia tuijottamaan, niin tärkein osuus menisikin siinä sitten. Mutta joo, tota, ei ole niistä sen enempää, mutta sitten voisi vielä mainita tämän viimeisimmän, uusimman, tuoreimman pelin, mitä tässä ehdittiin ylipäätään puhumaan, niin Crackdown 3 saapui tota, nauhoitushetkellä eilen tuonne Game Passiin ja kauppojen hyllyllekin ilmeisesti. Tosi hullu on, jos se menee ihan fyysisenä jostain poimimaan, koska 70 tai 60 kaupasta riippuen tästä, niin ei ehkä parasta käyttöä rahalle, mutta Mitäs toi 10-6, onko sekä niinku tän vörtti tälle pelille? No, hyvä kun sanoit, koska itsehän huomaamattani olin jatkanut tosiaan Game Passia 10€. Tai niinku, että mulla oli se ihmeen tarjous päällä ja unohdin ottaa pois, mutta hetkessä kirpas, mutta sitten tajus, että tämä on kuitenkin parasta, mitä pelialalla on ylipäätään tarjota nykyaikana, niin ei se haittaa. Eli kyllä se mun mielestä on todellakin sen, jos sä maksat muutakin kuukausihintaa, sulla on ne kaikki muutkin pelit siellä, niin jos sä saat vähän kylkiäisenä kuitenkin konsolivalmistajan uusimman pelin, niin mikä ettei. Että. Ja ihan niin kuin tälleen vakavissaan puhuessa, niin se on niinku Crackdown. Se on niinku, sä voisit näyttää tämän jollekin vuonna 2007 sanoa, että on Crackdown 1 tulossa kohta. Ne olisi silleen, onpas muuten hauskan näköinen peli. Että. Mut sit taas kun kelataan yli 10 vuotta eteenpäin siitä ja ollaan silleen, että niin, tässä olisi tää Crackdown 3. Ja se on edelleen niinku, se on melkein identtinen sen ekan pelin kanssa. Niin on se ehkä vähän saa niinku kyseenalaistamaan, että mitä siellä kehityksessä on oikeasti tapahtunut, koska sitä tuhottavaa ympäristöähän ei ole ollenkaan. Se on nimenomaan siinä multiplayerissa. Se on vaan jätetty niihin deathmatcheihin, ja se deathmatch on aivan kamalaa. Se on aivan hirveetä. Siis se on niinku tämmöistä vertikaalista hyppyhippaa, ja siinä on koko ajan tämmöinen ihmeen super lock on päällä, että niinku kaikki vihut osuu suhun koko ajan, ja tai niinku muut pelaajat, ja se on niinku jotain niinku Doomin, ei enää toissa vuonna, 2016 vuonna ilmestyneen Doomin monin peliä paskempaa oikeasti, että ei, niinku, en toivoisi pahimmalle viholliselle niinkaan, kyllä, mutta kuten sanoin, niin se niinku pääpeli, eli se on niinku ihan ne on itse asiassa 2 eri peliä, mitä siinä tulee, että on Crackdown Campaign ja sitten on se Wrecking Zone, joka on se monin peli, niin toi kampanjaosuus, jota pystyy myös pelaamaan koopissa onlineissa. Itse on nyt ihan yksin vetänyt, että en uskalla Oselotin kanssa varmaan alkaa pelaamaan, mutta ja se ei, se pitää kuunnella podcasteja samaan aikaan. Ai niin, totta, joo. Se itse asiassa laittakin mulle jo viesti. Se oli laittanut joku 3 viestiä. Eka lukee Crackdown! Ja sitten siinä luki, että onko podcastit päällä tai jotain. Se oli, pitihän se vastata. Oli ne viestit niinku perus 4 aamuyöllä. Ei, kyllä se oli ihan tuossa julkaisu yöllä taisi olla, että kuitenkin heti päässyt pelaamaan, mutta kuitenkin niinku yllättävän hauskaa se on ollut. Siis niinku ihan niinku oikeasti vakavissaan puhuttaisiin, niin siis kyllä mä nautin tosta. Mä tykkäsin ekasta... Säätänä. Et nyt naura siellä. Mä tykkäsin ekasta Crackdownista. Ihan sama mitä joku Hasuki sanoo. Se on tosi sellaista arcademaista, simppeliä sandbox-meininkiä, mutta mun mielestä se viihdytti oikein paljon. Ja toi on vähän niinku hiotumpana sitä. Se, että niinku, onko toi just sen 60€ hintalapun tai lukuisten myöhästymiseen ja näihin nähden arvonen, niin ei todellakaan. Mutta siis se on semmoinen, niinku just Game Passissa, kun se tulee tommosena kylkiäisenä, niin oikein tommonen kelpo, harmiton, viihdyttävä peli. Että eihän se niinku,
En mä nyt tiedä. Jos sä odotit tuolta jotain triplaata kaikkien näiden niinku ongelmien jälkeen, niin se on vähän niinku oma vika ehkä sitten, jos kuvitteli, että tästä tulee joku Xboxin God of War. Kyllä mä tavallaan odotin, koska kuitenkin Microsoftin rahat on pyörinyt jatkuvasti. Et ei, ei Alan Wake tai Quantum Break nyt niin paskoja kuitenkaan ollut, mitä tästä on kuullut juttu. No sanotaan näin, mun mielestä on paljon viihdyttävämpi kuin kumpikaan noista. Että... Okei, Quantum Break nyt on ihan vitu hirveä, mutta anyways. Et, ja siis niinku ihan vakavissa, mä nyt toistan tätä koko ajan, mutta siis silleen niinku, kuitenkin niinku toi on mun mielestä sen viihdyttänyt paljon enemmän kuin mikään Switch-nimike viime vuodelta, mikään tota, Pleikka 4 Exclutas hetken, tai niinku, puhutaan vaikka joku Days Gone, ei mua kiinnosta ollenkaan. En ole mitään Detroitia tai God of Wariakaan ostanut, ei nekään kiinnosta silleen, toi on tosta hauskaa kivaa. Tai niinku just sellaista niinku, helppoa sellaista sandbox pomppimista ja räiskintää, ja siinä on jotain tosi virkistävää, vähän niin kuin tuon Burnout Paradise remasterin kanssa, että palataan vähän niin kuin juurille silleen semmoiseen simppelimpään aikaan, että just toi tuntuu niin kuin just jolta, toi on niin kuin vuoden 2011 kovin Xbox 360 Exclu, mitä ei koskaan saatu, että se on niin kuin hyvässä ja pahassa siinä mielessä, että niin kuin, mun mielestä se niin kuin jos sä odotit tuolta jotain, niin sit sä petyt, mutta jos sä niinku lataat ton vaan Game Passista ja pelailet muutaman iltapäivän ajan, niin sulla on oikein hauskaa sen kanssa, ihan varmasti. Okei, niinku... mutta sit kerrot vielä sen, että montako Xbox Liiga Snapbackia Mikki Suomi lähetti sulle tämän niinku promopuheen johdosta? 70. Okei, sit mä ymmärrän, miksi se on niinku noin kova hehkutus. Kyllä, kyllä. Tossa alkaa jo hieno seinä koostumaan. Mutta siis... Niin kuin, kyllä mä oon tykännyt siitä. Ei se, ole, siis se on edelleen, se että mä sanoin, että mä oon tykännyt siitä, ei se tarkoita, että mä pidän tätä kympin tai ysin tai kasinkaa pelinä. Mun mielestä se on semmoinen seiskan peli. Se on hyvä peli. Niin kuin, että ei, siis, niin kuin, onko siinä tarvitsisi tässä nyt enempää puolustella sitä. Mun mielestä se on, mä oon nyt 4 tuntia ehtinyt siihen takoon eilen illalla ja niin kuin, viihdytti koko ajan. Että, tota, että siinä on semmoisia pienempiä ongelmia, mitä mä en oikein ihan ymmärrä, että niinku siinä on esimerkiksi jotkut audiot miksattu ihan päin vittu, että teillä on niinku Terry Crews siinä ääninäyttelemässä, ja se on vähän niin kuin se, mitä ne on promonnutkin koko nämä 5 vuotta, ja se, sen ääntä ei kuule siinä. Se on niinku kaikki muu kuuluu ihan sikakovalla, silleen niinku pitääkin, ja sit siellä välillä kuuluu joku ihme, yeah boy, tai se, että miksi se on laitettu niin hiljaiselle. Ja sitten ylipäätään toi, että ne koittaa jotain sen niin kuin perus gameplayn ympärille rakentaa jotain juonta, niin se on niin tarpeetonta, että onneksi niin kuin suuri osa on skipattavissa, mutta siinä on välillä jotain lyhyttä välivideoja tolleen, millä ei ole mitään merkitystä oikeasti, että anna mun vaan räiski ja pomppi. Niin kuin edelleen mä oon tykännyt siitä, että pomppi ja etsii niitä agility orbeja ja kaikkia tämmöisiä, että se siinä edelleen viihdyttää. Mutta... Olisikohan siinä aikalailla kaikki, että meikä jatkaa kräkkistä ja mennään tauolle tästä ja sitten uutisosioon. Niin, takaisin jääkaapin luota. Uutisosio.
Antsarx, kerrotko, mitä olet löytänyt tältä viikolta jaettavaksi? Joo, tuossa Nintendo yllätti taas pelaajia. Piti vuoden ensimmäisen Nintendo Directin tuossa 13. helmikuuta. Tällä kertaa ei tehty presentaatiosta mitään pressikästiä, mutta voitaisiin tässä nyt nopeasti käydä läpi kaikki mielenkiintoisimmat kohokohdat. Että, no sanotaan alkuun lyhyesti, että MK justin puhui noista Tetrisistä ja muista demosta, mitä saatiin tonne eShopin puolelle. Ja sitten oli kaiken maailman porttauksia, löytyy Final Fantasy 7, 9 ja Assassin's Creed 3 remasteria ja Dragon Quest ja kaikkea muuta, mutta mennään tähän mielenkiintoisimpiin asioihin, eli ensimmäisenä Directin pärähti tämä Super Mario Maker 2, mikä oli ainakin itselle iso ylläri, että kyllä mä odotin, että vähintään ykkösestä olisi tullut joku portaus, mutta ei, saatiin tämmöinen jatko-osa, jossa on kissa Mariota, ja nyt Mario pääsee laskemaan vissiin ensimmäistä kertaa persemäkeä, toisin kuin tuossa alkuperäisessä. Olenko oikeassa? Olet oikeassa, siis se on se isoin asia, mitä jengi toivoisi tähän peliin, että nyt niinku persmäki lasku kehiin, ja ei mitään, kiva, että pistivät niinku heti sen sinne, että joo, kuunneltu on, tässä on mäenlaskua, heippa. Mutta siellä oli vaikka mitä kaikkia muutakin siistiä, niinku vaikka ylöspäin scrollaavat autoscrollerit, ja toi just tää 3D World-teema, mikä näytti ihan siistiltä. Kyllä, ja ensimmäistä kertaa vissiin 2D-Mariossa on tämä kissapuku. Kyllä. Kyllä, kyllä. Tai voiko laskea 2D-mallia joskus siinä 3D-mallit? No anyways. Mutta itse kuitenkin, totta kai me tiesin, että jonain päivänä tulee Mario Maker 2, se on ihan selkeä. Mutta se, että minä päivänä näitä ilmestyi, niin se oli se isoin pommi. Et, by the way, tässä on, että menatkaa 4 kuukautta ja sitten peli on kaupoissa. Heippa. Niin se oli kova temppu näinä nettivuotojen ja muiden päivinä. Mutta toisaalta se, että niinku ei tuommoinen ehkä aivan hirveästi duunia niiltä vaadikkaan, ennen periaatteessa, tai siinä mielessä en nyt vähättele, mutta just sillä, että toi on ihan looginen, että se tulee aika nopeasti, että kesäkuussa just, että ne on varmaan siis ei päälle pistänyt niinku lisää vaan niitä taajasetteja ja kaikkea tällainen. Niin, siis ei siinä varmaan mitään eroa tule olemaan siihen vanhaan, jos puhutaan vaikka visuaaleista vastaamista. Switchin tehot ei tule näkymään tässä pelissä verrattuna Wii U:hun. Mutta ehkä 3D:ssä porttaukseen verrattuna näkyy. Vähän se ehkä jo. Mutta mitäs muuta siellä sitten oli vielä? Toinen iso nimi, joka nähtiin tuolla Directin lopussa, oli tämä Legend of Zelda Link's Awakeningin tämä remake, jolla on aika mielenkiintoinen ulkaisu. En alkuun tykännyt ollenkaan, mutta mä oon nyt vähän uudelleen kattonut näitä trailereita. Että kyllä mä itse tykkään tuosta visuaalista tyylistä. Ainoastaan nuo hahmomallit on tosi ouron näköisiä, kun ne näyttää jollakin Mii-hahmolta, jolla on tommoset pistesilmät, niin. Mutta anyways, en ole itse pelannut Link's Awakeningia, niin kyllä tuo tulee varmasti ostettua. Niin siinä ehkä eniten niinku harmitti se, että ne niinku näytti sen aluksi semmoisen animaatiopätkän siitä, varmaan niinku pelin alusta just. Niin se oli tosi makea, että sellaista, niinku, mä itse veikkasin, että tämä on joku Pokemoniin liittyvä juttu, mutta sitten kun se selvisikin, että se oli se, niin oli silleen, okei, no olisiko tämä niinku joku vähän tämän tyyliin tehty. Ja sit sieltä pamautetaan ruudulle semmonen, just se, niin mitä itse sanoin tuolla Discordissa, se tuli mieleen se Secret of Manan remake. Ui, joka kamala. Siis, että vähän semmonen niinku, ei nyt ihan mobiilipeli, mutta niinku ei nyt ihan mikään aivan täysiä panoksiakaan pistetty tohon. Että semmonen aika pliisu. Mä en tykännyt niistä hahmojen naamoista. Että just sellaiset nappisilmät vaan isketty ja tälle, että onhan se pysyy tavallaan, Nintendo pysyy siinä linjassa, että niillä on niinku erinäköisiä Zelda-pelejä edelleen, ja varmasti toi tulee olemaan ihan uskollinen hyvä remake sille, mutta jotenkin ei toi niinku saanut mua innostumaan tästä pelistä nytkään, vaikka eikö tää jo toinen remake tavallaan tosta, että voisi sanoa. No ei nyt tavallaan, ei sitä DX-osaa voi laskea silleen, se tuli niin nopeasti. No okei. Okay. Mutta se, mikä mua eniten tässä huolettaa, on just se, että kun sä sanoit, että tämä on uskollinen remake sille vanhalle. Ja tosiaan se vanha on kuitenkin, se on lyhyin Zelda-peli varmaankin, mitä löytyy. Miniskäppi on ehkä vähän lähellä, mutta niinku tosi, tosi lyhyt. Et mä vedin sen aikoinaan pikku humble brag tähän näin. Alle 10-vuotiaana tyyli alle 6 tuntia läpi. Niin, siinä on pakko jotain lisää olla tehty tähän remakeen, jotta sitä voidaan myydä täyteen hintaan. Et se on aika heavy summa, jos
yksin peli only, ilman mitään niinku tommoista uudelleenpeluarvoa 5 tuntia, niin vähän ehkä nihkeet 70 heittäis semmoseen, oli sitten kuinka fanilla sit silmillä tai ei. Onko, toi... onko kuinka väärin toivoa, että tää olisi mieluummin tullut 3DSlle vielä? Saata, jos olisi ollut 3DSlle tämän Link Between Worldsin ulkoasulla, toki vähän voi tuunata sieltä sun täältä, niin ei ollenkaan olisi haitannut, mutta sitten taas se, että kun 3DS ei myy enää mitään. No ei joo, ja se on toi ihan looginen tuu sitten sieltä niin kuin uudelle laitteelle, mutta silloin se olisi ainakin saanut sen 40€ hintalapun niin kuin maksimissa, että se on ehkä vähän oikeutetumpi jopa, mutta ei loppunut tarjonta tähän, tai periaatteessa loppu, koska toi oli se vika peli, mutta mitä siellä välissä oli? Joo, no tätä löytyi Platinum Gamesin uusi toimintapeli, joka tulee yksinoikeudella Nintendo Switchille, eli Astar Jane, joka on tämmönen futuristinen toimintapeli. En siitä osaa enempää sanoa, mutta ihan hyvä se sekin näyttää. Tuli se Metal Gear Risingin se koira mieleen, kun siinä oli partnerina tämmönen ihme, joku ihme kyborgikoira just, tai tällainen, mitä se heitteli jollain ketjulla, niin. Mutta hyvinkin tämmöinen Platinum siitä, niinku, tai heti kun välähti lopussa ruutuun, niinku, että Platinum Games, niin oli silleen, jaa, aivan, niinku, että aivan niinku, just silleen nappiosuma silleen, että ja Kamiahan oli tuossa projektissa nyt myös mukana. Tosin se oli, mun mielestä siinä mainittiin, että se oli jotenkin niinku, semmoisena neuvonantaja. Joo, just. Siis toihan Nier-tyyppien peli. Joo, tää oli Nier Automata ja sit ton Anarchy Reignsin ton ohjaajan niin uusi peli. Et se on niinku eniten tässä nyt mukana just. Ja okei, mä vähän niinku perun sanojani, että mä Discordissa dumasin tuon alkuun, koska se näytti jotain pitu Xenoblade-lisäosalta jälleen kerran, mutta... Mä katsoin sitä samaa, että se olisi niinku Xenoblade X:lle ollut joku tyyli lisuri, koska se... Miljöitä noin oli ihan samannäköisiä. Mutta... Joo, ja se ulkoasu oli silleen, niin kuin, jotenkin niin kuin se ihan lievän cel-shaded-mäinen tyyli tai semmoinen. Niin jotenkin heti tuli ekana se mieleen, mutta kyllä nyt kun katsoi niin kuin sen traikun uusiksi tälleen, niin kyllähän se näytti niin kuin ihan kivalta kombatilta ja tälleen. Niin kuin, että varmaan niin kuin aika hyvää tämmöistä mätkintää luvassa. Että, ja tällähän annettiin tosiaan, eikö se ollut ihan julkkareet 30. Elokuun loppu. Joo, 30. elokuuta annettiin, että ehkä Kamia on siellä niinku ollutkin huutanut niinku jengille, niinku nyt ei vittu toisteta sitä Scalebound-fiaskoa, että nyt niinku lähdetään vasta sitten julkistamaan, kun on päivä tiedossa. Mutta joo, ihan niinku lupaavalta vaikutti tälleen alkunegailujen jälkeen. Joo, mutta jos ei siitä sen enempää, niin mainitaan vielä viimeisenä tämä Fire Emblem Three Houses, jota alun perin tuossa direktissä niin mainostettiin, että tätä tullaan näyttämään paljon. Ja, joo, hyvältä näyttää, ja julkaisu oli tuo 26. heinäkuuta, niin no en nyt ole Fire Emblem pelannut, mutta Norskammalla on varmasti jotain sanottavaa asiasta. Se oli, niin kuin, totta kai nyt olen täysin biased kaikkea, mitä tulen sanomaan, mutta toi, se on jotenkin hauskaa, että ne on mennyt pois niin kuin siitä Fantsu keskiaikamaailmasta tämmöiseen niin kuin, koulumaailmaan, voisi sanoa jollain tavalla, että siinä niin kuin tavoitellaan aika paljon varmaan japsi-yleisöä, koska siellä nyt kaikki kouluun ja nuoruuteen teini-ikään liittyvät asiat on aina hottia, terkkoja vaan Personalle ja muille. Niin toi, ei siis tosi paljon odotan, että juoni on varmaan semmoinen vähän niin kuin ei niin överi anime-lälly, että se voi olla vähän tuommoista. Mulla tuli vähän mieleen, kun toi Valkyria Chronicles-pelit tästä niin kuin asettelusta ja jollain tavalla näistä niin kuin miljöistä ja näin. Mut odotan munavaahdossa ja varmasti on luvassa Fire Emblem-mäisen kovaa taktiikkaropeilua. Nyt hieman vähemmällä överi-anime-juonella. Mä voisin vielä lyhyesti sanoa tuonne, että mua täällä direkti ei muuta oikein lämmittänyt, mutta siellä oli se valon pilkahdus, nimittäin Captain Toad tuli lisäsisältöä tai on tulossa. Että tossa maaliskuun 14. päivänä lupas, että tulee tämmönen 6€ hintainen special episode, eli special ihmisillekin, kuten minä, niin luotu tämmönen sisältöpaketti, missä on 5 uutta kenttää, joka kuulostaa aika naftilta, mutta sit siinä oli kuitenkin luvattiin noin 20 uutta challengea mukaan sinne, että toivottavasti ne nyt on vähän semmosia
sanotaan nyt niinku tällaisia niinku isompia haasteita, eikä pelkkä tämmönen perushaaste, mitä pelissä on, että kerää kolikko, koska ne on niinku ne, mitä on siinä kentän sisällä semmosia. Et jos ne niitä vaan on, niin sit ollaan ehkä vähän huteralla pohjalla, mutta... Miten mä niin käsitin homman, niin se olisi 5 kenttää ja kaikissa on 3 challengea, eli 15 periaatteessa olisi. No voi olla, että siinä oli sitten johonkin aikaisempaa kenttää tuotu lisää sitten vielä pari niitä, mutta joka tapauksessa se tulee maaliskuun 14. Ja sitten siihen samalla julkistettiin tämä tämmöinen Coop-päivitys, joka on ihan ilmainen, että jos nyt ostaa sen, tai siis jos sulla on se peli, niin sä voit ladata tämän päivityksen, että kaikki kentät voi mennä läpi niin kuin kaverin kanssa. Se taisi olla tosi vaan local co-op, että ei nyt juhlita kuitenkaan sen enempää, mutta semmoinenkin siitä löytyy nykyään. Mutta heitetään vielä lyhyesti nyt, mikä oli yleiset mietteet direktistä. Itse nyt sanoin jo, että ei nyt pahemmin lämmittänyt, mutta kiva, että on kuitenkin edelleen näitä. No ihan ok, mutta liikaa japsi ropea omaa makuun, kun soi tämä Directin yleinen teema, kun siellä oli justin Dragon Questia ja Fire Emblemia ja kaikkea muuta. Mulla on se, että sain Fire Emblemin tietämyksestä lisää ja kaikki muu oli semmoista vähän niinku, että se olisi voinut niinku vaihtaa monta peliä tyyliin Luigi's Mansion 3 tai Animal Crossingiin, vink vink. Älä nyt saatiin me aaseita, että siellä on se joo. Assassin's Creed 3 Remastered, joka pyöri varmaan 15 fps, jos oikein laski sormen. Pyöri huonommin se... kuin Wii U-versio. Kaikkien himoitsema kolmas Assassin's Creed, joka on kehuja kerännyt ympäri planeettaa aina, ja kiitelty osa muutenkin, niin kuka toivoi tätä peliä? Jaa. Olisit mieluummin laittanut ton kakkosen trilogian, niin siinä on sentään yksi hyvä peli. Joo, mutta sanotaan, että ei ollut häppöinen direkti. Siellä oli näin, nämä oli kohokohtia, nämä, mistä puhuttiin, paitsi Toad. Mutta ei mitään muuta sellaista, mikä olisi reväyttänyt kunnolla perseitä. Mä tavallaan odotin, että olisi tullut se suurin E3-pelin paljastus, kun mä en oikein usko, että tuo Animal Crossing on ihan semmoinen, mikä on se E3, niin kuin se T-peli. Niin, mutta tässä ehti tulemaan vielä yksi direkti varmaan ennen E3. Sehän oli viime vuonnakin just se, milloin se tulikaan, maaliskuun lopulla vai? Se, missä oli tämä Smashin ensijulkistus, niin joo. Kai tässä niin huhti-toukokuun vaihteessa tulee vielä joku lähetys, missä sitten kerrotaan se E3-peli. Kyllä mä veikkaan, että se on niin kuin se uusi Pokemon, ellei niillä on nyt jotain pahasti sössitty sen kehityksen aikana. Ei Pokemon ole koskaan ollut E3, mikä niin kuin tuommoinen... Hirveä. Ei niin, mutta jos sä lähdet niinku rustaamaan pois näitä muita ehdokkaita, niin Animal Crossing, kuten sanoit, niin se ei oikein sopi siihen, vaikka se nyt onkin, että siinä on paljon näytettävää sinänsä, mutta se on sellaista vähän tylsempää ehkä joiden vääräuskoisten mielestä. Mutta sit kans just Luigi's Mansion tuskin on niinku mikään 60 tunnin e-post, niin siitäkään ei ehkä ole järkeä näyttää. Ja sit never know, jos onkin sellainen hullu. 150 tuntia hardcore roolipeli. Voi ei, vuoropohjainen imurointi. Mutta joo, no jos siitä ei ollut sen enempää, direkti tosiaan tuli ja meni, toivottavasti piakkoin tulee uusikin, missä on vähän ehkä parempaa sisältöä. Mässistä vähintään tuloa, kun siinä tulee. Reset the clock. Joo, kyllä, chibirobot syttymään ja näin poispäin, mutta mitäs sitten NK, mitäs teikäläinen on löytänyt uutiseksi? No, Nintendo saati tuossa niinku tungettua suoniimme, niin pistetään vähän Sonya sinne mukaan myös. Dynahoiti on mikkis niinku överit tässä edellisessä osiossa, mutta toi... Tosiaan Sonylla tapahtui ja sattui taas viime viikolla paljon. Et, viikko alkoi sillä, että residenttivaalit pidettiin siellä sitten vain pari vuotta, ei edes sitäkään, niin Remmissä ollut John Codera saa sitten nyt väistyä. Ei mitään draamaa ainakaan ulospäin, ja mies siirtyy niin kuin yhtä pykälää vaan alemmas hierarkiassa. Ja hänen tilaan sitten tulee ihan yksi vaihto, eli vanha kunnon velmu Jim Ryan tulee tilalle ensimmäinen päivä huhtikuuta alkaen, ja tätä ei ole vielä niin kuin varmistettu missään, että onko sitä aprillipilaa, mutta vähän niin kuin ainakin netissä toivottaisiin, että se olisi aprillipilaa, koska Jim Ryan nyt ei ole hirveän tunnettu mistään niin kuin hienovaraisuudestaan, ja
omaa ehkä vähän semmoisia mielipiteitä ja mietteitä, mitä ei kaikki edes Sonyn niin kuin kovimmat fanipoit allekirjoita. Että saa nähdä, mitä tapahtuu tässä näin. Mies toi, kuitenkin aika toi, hyvää. Sano vaan. Niin, että toi ei ainakaan lupaa oikein hyvää sille, kun nyt oli näitä patentteja niistä backwards compatibility-jutuista seuraavaa pleikkariin kohden, niin tämähän on ollut oikeastaan se isoin vastaanpuhja ehkä firman sisällä niihin juttuihin, niin saa nähdä, nähdä. Ukko on niinku kova tekemään rahaa, ei siinä mitään, mutta sitten taas just kaikki nämä lausunnat niinku vanhoista peleistä, miten niitä kukaan pelaa, ja just kaikki tämmöiset taaksepäin yhteensopivuudet ja nämä crossplay-härdellit, niin ei se niinku, no totta kai nyt siellä on niinku, ei, hän ei ole se, mikä niinku päättää kaikesta Trumpin ja Hitlerin tyyliin, mutta siis kuitenkin tulee olemaan se, kuka loppupeleissä lyö sen leiman siihen, että hyväksytty tai ei hyväksytty, niin jännät ajat tulee. Mutta ainakin tämä varmasti sen, että PS5 ei tulemaan hybridikonsoli, niin kuin mies on puikoissa, että kyllä siellä graffat edellä mennään jatkossa hyvin vahvasti. No eikä se välttämättä väärin ole, mutta just se niin kuin kaikki se semmoinen niin kuin muu sitten siihen, että saadaanko sinne oikeasti sitä taaksepäin yhteen sopivuutta ja tälleen, vai koitetaanko oikeasti hinkata vaan tai vitun 8K-resoluutiot seuraavaksi ja yhtä lailla tai 1.5-malleja sen life cyclin aikana, niin tota, vähän ehkä pelottaa silleen, että kyllä hieman toivoisi jotain semmoista niin kuin, just niin kuin, ei nyt sitä ihan Switch-linjalle, mutta just sellaista, niin kuin, että yhdisteltäisiin vähän niin kuin kaikkien laitteiden hyviä puolia, ja silti olisi jotain omaakin siinä. Niin. Mutta. Joo, siis se taaksepäin yhteensopimus on nimenomaan, koska Mikkis nyt on heidän pahin kilpailijansa, niin heillä se on jo kondiksessa nyt jo, niin heille se on ensi genissä oletusarvo, ja varmasti tulee jatkamaan myös, koska puffaavat sitä joka saatanan tuutista läpi, niin tässä kohtaa Sony niin pitäisi joko uskotella pelaajille, että hei, meillä on yhtä hyvä juttu ja samanlainen täällä, ja auta armias, jos sillä ei ole mitään samanlaista siellä, niin sitten se on vähän sellainen, että nyt on hävitty niin tällä osuudella jo tämä peli. Mm. Mutta mitäs sitten, kun Microsoft ja Nintendo on nykyään aika hyvää pataa, että löytyy crossplayta ja näin poispäin peleistä ja tälleen, aika niin kuin uusistakin nimikkeistä, Wargroup mukaan lukee, niin mitäs sitten, onko Sony tullut jotain viimeaikaista kommenttia siihen? No siis on, se on ihan fine se juttu, että menee vaan pyytämään devaajat sieltä Sonyn puolelta, niin kyllä homma hoituu. Näin siis lupaili Sonyn ehkä sympaattisin hahmo, Sean Layden, ihan siis legittisesti sympaattisin ja omasta mielestäänkin osaavin. Mies tuossa noin oli haastiksessa eri pelimedioissa ja piti keynotea. Ja siellä sitten hehkutteli sitä, että crossplay, okei, me vähän kämmättiin joo, mutta homma niinku edistyy, että kattokaa vaikka mitä tehtiin Fortnitein kanssa ja näin eteenpäin, että nyt on niinku, nyt on niinku homma. Ainut peli, missä se toimii tavallaan. No, kattokaa niin. Niin, jos on ainut, mistä puhut, niin se on niinku silloin täys totuus. Mutta oliko se, tosiaan siis sitten mies päätti puheensa ja kansa hurrasi, mutta sitten niinku nämä mainitut devaajat, eli siis ihan ne tyypit, joita hän kehotti pyytämään Sonylta tätä crossplay-tukea, niin esimerkiksi Chucklefish just Wargroupin takaa sanoi silleen, että no he kyllä pyysi, mutta ei mitään tehty. Että sanottiin vaan, että ei käy. Niin miten se nyt niin kuin toimii? Ja muutamalla männän viikolla myös muutama muukin devaaja sanoi silleen, että no ei Sony kyllä vieläkään hirveästi niin kuin tätä hommaa läpilyä. Että sieltä on lähetetty pyyntöjä ja tullut vaan tylyä, että ei käy. Että vähän nyt meni ristiin tämä niin kuin Leidenin hehkutteluaiheeseen liittyen, että okei, Fortnite nyt on se isoin tapaus ja se, mistä itku alun perin starttaskin, niin totta kai se on ihan jees, että se on kondiksessa, mutta älä nyt puhu paskaa silti niin kuin näin isolla stagella. Niin ja etenkin, kun noita tekosyitä on nyt ollut ties kuin monta erilaista, että mitä sen vuosi sitten E3 aikaa oli just jotain, että niin kuin, koska pleikkari on jo paras, että pleikkarilla on jo kaikki mahdolliset pelaajat, tai ja sitten yhdessä kohtaa se oli, että mutta kun muilla alustoilla saattaisi vaarantaa pleikkaripelaajien jotenkin niin kuin käyttäjätunnukset ja jotain tällaista, että niin kuin, älkää nyt muuttako sitä selitystä sitten, vaan sanokaa ihan suoraan, että te ette halua niin kuin tehdä sitä crossplayta, tai sitten jos se kerta oikeasti on niin, että te haluatte päästä pälkähästä, niin sallikaa se sitten kaikille tyyliin, niin kuin, mikä tässä on ongelma, että jos niin kuin etenkin tuon Wargroupin tapauksessa noin Chucklefish-tyypit sanoi, että niillä on siis kirjaimellisesti tämmöinen switchi,
ei mikään konsoli, vaan siis semmoinen ihan vaan nuppi, mitä ne painaa, ja sit se crossplay toimii, ja Pleikka 4 puolelta sille ei ole annettu niinku lupaa käyttää sitä, että... Niinku vähän nyt ikävä tilanne silleen, että... Siis näin, mäkin sen näen, että niinku sä teet pelin, sä neuvottelet sen näiden osapuolen kanssa, että hei, meillä olisi tämmönen ominaisuus tulossa, että annatteko luvan, niin siellä toisessa päässä pistää monipeliservuista, okei, nappi päälle, ja sitten devaaja pistää nappin päälle, niin silloin kaikki yhdistyy. Mm. Mut sit se yksi devaaja silleen, että me ei muuten pistä tätä nappia päällä, syystä että, niin näin se, niinku, mä en ole mikään teknikko, Tootsi voi tulla itkemään, että tätä homma menee, mutta siis näin mä niinku näen, että se toimii isossa kuvassa. Mm. Ja just toi niinku, että totta, siis sanotaan, annetaan vähän armoa, että tää Sean Layden on ehkä puhunut siinä mielessä totta, että voi olla, että se niinku nykyään se prosessi hyväksytään, mutta silleen aika hankalasti, että sun silti pitää mennä tämmöistä byrokratiavaiheet läpi ennen kuin sä saat niinku virallistettua sen. Mut silti, silloinkin sä tavallaan niinku puhut paskaa sinänsä, että niinku eihän se ole niin helppoa, mitä sä väität. Että jos kehittäjät kirjaimellisesti sanoo, että teiltä sanottiin ei niinku ihan vielä näinä päivinä, mitä se haastattelukin tuli, niin ei se nyt silloin ihan oikein mene yksi yhteen. Ja tämäkin on semmoinen asia, mikä niinku näin konsoligenin vaihtumisen kynnyksellä on se yksi asia, mikä myy sen kilpailijan vehkeen sulle sitten, että nyt Sony on, sanotaan näin, että jos tilanne nyt huomioi se E3, niin Sony olisi hävinnyt nyt jo tämän niin kuin Game Pass-tyylisen striimaa tai kuukausipalveluhomman, ne olisi hävinnyt crossplay, ja ne on semmoisia juttuja, mitä jengi on vaatinut tyyli 10 vuotta sitten jo, niin tämä on vähän niin kuin näyttää huonolta, voisi sanoa, että siellä pitäisi tosi tosi kovia jytkyjä, tai tosi tosi nöydänä ottaa hattua pois päästä Sonyn, sit kun tullaan puhumaan PS5:stä ihan konkreettisesti, että... Niinpä. Saapa nähdä. Mut joo, Sonyn toilailuista, no ehkä vähän Nintendonkin jossain määrin toilailuista, voidaan siirtyä sitten johonkin tämmöiseen oikeasti tosi siistiin ja odotettuun ja ihanaan. Eli Team Cherry, eli tää Hollow Knightin kehittäjä, eli Small indie team. Todella, siis tiny indie team, koska veri. Kaksi tyyppiä, ja sitten on pari, viime vuoden aikaa sinne liittyy kolmas lisää, että... Eri asia vaan, että nämä ei koskaan märitä siitä ja hehkuttaa sitä, miten on niin pieni ja kyllä niin kuin sääliä, että duuni tehdään, se on siinä. Eli niin kuin hattu nousee jälleen kerran potenssiin loputtomasti, koska nämä kolme jannua Australiasta on nyt tässä kuluneella, tai viime viikolla siis julkistaneet, että... Jatko-osa Hollow Knightille on nytten tulossa, ja kantaa nimeä Hollow Knight Silk Song, ja varttuneimmat fanit, onko se nyt oikea termi, mutta kaikki, niinku, kaikki muut, tota, paitsi niinku tämmöiset Nintendo-taunat, kuten NK, jo vuonna 2017 odotti tätä Hornet-lisäosaa, jonka ne julkisti jo Kickstarterin yhteydessä, ja joo, nehän tiputteli näitä tämmöisiä ilmaisia päivityksiä, missä tuotiin lisäsisältöä, mutta kaikki koko ajan odotti, että milloin se niin kuin maksullinen kunnon expansion pack tulee. Ja nyt on tosiaan sitten paljastunut, että tämä Silk Song, joka on siis ihan kokonaan uusi peli, jatko-osa Hollow Knightille, on tavallaan niin kuin tämä alun perin niin kuin suunniteltu lisäosa. Eli tässä pelataan tällä Hornet-nimisellä hahmolla, joka Hollow Knightista siis löytyy. Se on tää, tota, saako sanoa sukupuolta, siis, no, mutta kuitenkin tämmönen niinku, tyttö, ötökkä, jolla on tää ihmeen, mikä se nyt on, semmonen neula, millä se hyökkää. Tosi tämmönen niinku, ketterä ja näin poispäin, joka on bossina Hollow Knightissa siis. Niin, Lempinimi on Horny. Kyllä. Mutta niin... Se saa nyt ihan oman, tai niin kuin saa ihan tähdittämänsä pelin. Ja tämä on tosiaan niin kuin tuli aika yllättäen, että niin kuin ei ollut niin kuin ennen tätä oikein puhuttu koko lisäosasta, eikä todellakaan siitä, että se olisi paisunut niin kuin näin isoksi, että siitä tulee oma pelinsäkin. Mutta näin ne vaan Team Cherry nyt kertoi, että tämä on tulossa ja tämä on niin kuin ihan jatko-osa. Että se on niiden toinen kokonainen peli, mitä ne on nyt työstänyt heti Hollow Knightin PC-julkaisun jälkeen oikeastaan, että asteittain. Että toki siinä oli välissä tota Switch-porttaus, joka kesti niin kuin paljon pidempään kuin suunniteltua. Ja niin joo, tulihan se muillekin laitteille kyllä, PS4 ja Xbox One ja näin poispäin. Mutta
kuitenkin tätä ne on nyt pääosin niinku tehnyt, ja julkaisupäivää ei annettu, mutta kerrottiin, että Windowsille, Macille, Linuxille, eli NK huomio, ja Nintendo Switchille tulossa. Eli edelleen niinku tämä Switch on nyt sitten vissiin konsolipuolella se primary platform, mihin ne tähtää. Ja PS4 ja näin poispäin sanottiin, että eiköhän se niillekin tule, mutta ei niinku ekana. Ja tämä on tosiaan, niinku, ja vielä niinku, mikä tekee tästä ekstra makeampaa, on niinku just se, että tuossa on se alkuperäisen Kickstarterin tukijat tai backerit, niin ne saatetaan kokonaan ilmaiseksi, koska ne silloin tuki tätä peliä, ne lupasivat, että sille tulee lisäosa. Okei, tässä se on. Se on vähän niin kuin, ei ole enää lisäosa, vaan ihan uusi peli, mutta tässä. Että niin kuin, huhhuh. Että siis jotenkin niin kuin oikein pistää silleen niin kuin hymyilyttää, miten niin kuin on näinkin tällaista osaavaa ja ihanaa poppoota pelialalla edelleen. Että ne on niin kuin hyvää hyvyyttä tekee tollaista. Että toki tämä nyt vielä niin kuin voi niinku pahimmat skeptikot sanoa, että mitä tästä tuleekin aivan paska tai jotain. Et ekan loistavan pelin jälkeen tulee semmoinen 6-10 rellestys, mutta sitähän me ei vielä tiedetä, mutta hype on tässä vaiheessa erittäin kova. Mites teillä? Ootsä Anchers pelannut ollenkaan tätä Hollow Knightia muuten? En ole koskaan pelannut, mutta vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta, niin pitäisi varmaan joskus jostakin alesta napata. Kannattaa ehdottomasti maksaa täys hintakin, se on 15€ ja siitä saa 50 tuntia pelattavaa, jos oikein tahtoo tahkoa. Entäs, oliko NK:lla mitään Shovel Knightia nynnä ja Hollow Knightin nyttä ystävänä, että mites nämä Knight-pelit, uppoako vielä? Uppo, että Hollow Knight oli sit kiva, kun se niinku yllätti itseni aivan täysin, koska mä en kuunnellut aikaisemmin muiden vääriä mielipiteitä, mutta niin. Tässä ollaan nöyrää poikaa, oltu jo pidemmän aikaa asian tiimoilta. Mutta siis, se on siitä kiva, että niinku, vaikka se onkin aika samannäköinen ja samanlainen varmastikin, niin se action-puoli, mikä sitten taas, se ei ollut Hollow Knightin se pääjuttu, vaan se Metroidvania-homma oli Hollow Knightin se pääasia. Vaikkakin se oli kivaa actionia ja hyvin tehtyä actionia välissä, niin nyt kun pääsee sitten taas rellestä vähän kunnolla, että mättöä tulee enemmän, niin se on kiva homma vaan, että se erottaa sille itsensä siitä Hollow Knightista nimenomaan. Meillä on tavallaan niin kaksi samanlaista, mutta tavallaan kaksi ihan erilaista peliä. Niin kiva. Ja jos mä veikkaan, että ei se laatu mihinkään tipu siitä. Että niillä on kuitenkin pohja ollut valmiina. Nyt on vaan uusi hahmo, vitusti enemmän toimintaa, bossei, kaikki mitä oli siistiä ekassa pelissä, mutta ei se pääasia. Niin kiitos. Joo, että jos jotain niin tämmöisiä bullet pointteja haluaa vielä lyhyesti tästä niiden virallisesta blogista täältä napata, niin ne lupaa yli 150 uutta vihollista, kokonaan uusia vihollisia, uusia bosseja totta kai. Sitten on täysin uusi pelialue, tai tämmöinen uusi Kingdom, koska se oli niinku tämä, oliko se Hollow Nest vai mikä tämä oli, tämä ekan pelin paikka. Sitten on myös tämmöinen Silk Soul mode, kuten tuossa ekas pelissäkin, että tämmöinen supervaikea vaikeusaste, ja sama säveltäjä palaa tekemään musiikit ja kaikkea tällaista nannaa. Että niinku, semmoinen niinku isoin toive, mitä mulla on, niin miljööt saisi olla silleen pikkusen värikkäämpiä nyt. Koska nyt tähän mun mielestä niinku sopii paremmin sitten taas tämmöinen vähän niinku elävämpi pelimaailma. Kun Hollow Knightinhan se juttu oli se surullinen ja tosi niinku ankea meininki ylipäätään, niin tähän jos saisi vähän tuollaista boostia, niin olisi kiva. Joo, ja siis ylipäätään niinku vaikka mä tiedän, että jotkut ei ihan hirveästi lämmennyt sille Hollow Knightin ulkoasulle, mutta mä tykkäsin tosi kovasti, mutta se ehkä, mitä just niin kuin, mitä sanoin, semmoinen elävämpi ja sitten sellainen ylipäätään, niin kuin, että olisi pidettäisi tämmöinen, niin kuin, että se NS Forefront on hyvin yksinkertainen, hahmot on niin kuin ääriviivoilla painotettu ja tälleen, mutta sitten siellä taustalla saisi olla niin kuin paljon yksityiskohtaisempaa, että se voisi olla tosi makeata, että ei nyt ihan puhuta mistään niin kuin tämmöisistä, mitä nämä Eric Chahin pelit tai mitä, ei tarvi sen tasosta olla, mutta kuitenkin semmoista, niin kuin, että siellä olisi vähän näkyisi semmoinen jatko-osan tuntu kanssa, että se olisi, niin kuin, olisi täysin uusi, mutta joka tapauksessa innolla on semmoista old school 90-luvun parallax scrollingia, missä niin kuin tausta ja etuosa liikkuu aivan eri kiskoillaan. Ja kyllä, mutta täysillä hypeillä odotellaan toivottavasti tekin ja ei sitä sen kummempia varmaan, menkää hollownightsilksong.com, se on näköjään toi urli tolle pelille, niin sieltä löytyy tarkemmat tiedot ja
upea traileri myöskin, mutta... Ja Anses ostamaan peli heti. Kyllä, niin kuin, hei, me ei mennä tästä seuraavaan osioon ennen kuin sä ostat sen. Paina eShop-nappia NYT nyt. Oi itku, kai sen pakko. Ding! No sieltähän se tuli, no niin, hienoa. Ja nyt siirrytään pääosioon mainoksen sekä tauon kautta. Hei, Antserx, kerroppa mulle, mistä mä voin lukea, siis nyt puhutaan samasta, yhdestä sivustosta, yksi domaini, mistä mä voin lukea Matti Nykäsestä ja peleistä. Se on kuule pelaajapodcast.fi. Oh my god, kaikki sinne. Ja ollaan päästy pääaiheeseen, ja tällä kertaahan meidän tiukka, täyteen buukattu aikataulu näyttää vuosipäiväjaksoa. Eli valittiin nyt tällä kertaa tämmönenkin merkkipaaluteos, vai merkkiteos, kumpi se on, Silent Hill, eli Pleikka ykkösellä alun perin julkaistu kauhupeli, ilmestyi Euroopassa täällä vanhalla mantereella 24. helmikuuta, vuonna 1999, eli pyöreät 20 tulee täyteen tässä kästin julkaisuviikolla. No, aika tuonne viikon loppuun mennään, mutta tällä viikolla joka tapauksessa. Ja mikäpä sen parempaa kuin jutella vähän tämmöisestä kriipistä ja tunnelmallisesta, ehkä jopa niinku genreen, no ei ehkä muuttaneesta, mutta hyvin paljon niinku vaikuttaneesta pelistä. Että lähdetään vaikka niinku just siitä, että niinku, no, pääasiat tässä tulikin mainittua just, että 99 tullut Konamin kehittämä kauhupeli ja ainoastaan Pleikka ykköselle, vaikkakin myöhemmin sitten sarjan pelejä on näkynyt muillakin alustoilla, mutta onks, mitäs tällä niinku pohjustuksena, onko esim. NK:lle kuinka tuttu niinku tää ensimmäinen peli? Ei ollenkaan. Mä en ansi silloin pelattua sitä. Ah, okei. Okay. Joo, no en mäkään oikeastaan, mutta siis... Tää on, no hyvä. Joo, joo. Oli no, tässä. Joo, okei, okay, no siirrytään sitten. Noniin. Mut siis... On tuttu, joo. Ja... Muistan kuin eilisen myös ensi tapaamiseni pelin kanssa, että kaikille meille eurooppalaisille varmaan tuttu story, eli MGS tuli ostettu ja siellä se peli möllötti demon ominaisuudessa mukana. Ja mä olen siitä hassu ihminen, että mä niinku ennen jopa MGS:n pelaamista korkkasin tämän demon. Ja siis tykkäsin silloin, koska totta kai ressat oli niinku lähellä sydäntä ja näin eteenpäin. Niin, tää oli kuitenkin semmonen hyvän freesin erilainen, ihan alkaen siitä jo, että kamera vähän kuitenkin elää enemmän ja tolleen noin, mut se demo loppui niin saatanan lyhyen, että se loppuu siihen ekaan hirviön kohtaamiseen, eikä sitäkään edes kohdata, kun se lasi vaan hajoi siellä kahvilassa ja sit demo loppui siihen, niin kyllä sit jäi hype päälle, että Konami tiesi silloin, että mistä naruista vetää. Sitten tuli täysversio ostettua, se oli kesä 99, olisiko ollut. Totta kai, joo, koska pelihän sopii tämmönen pirtsakka aurinkonpaisti jatkuvasti, niin Walking on Sunshine soi taustalla. Juu, ja siis mä kuitenkin pelkään niin vitusti kaikki kauhupelejä, niin mä yleensä pelaan silleen, että mulla soi Eurodance korvissa ja on valot päällä, niin... Bongo song. Terkkui vaan eilen Isolationille, että tuli siskon tong songin kunnatu hyvin paljon silloin. Joo. Mut toi, niin, tykkäsin hyvin hyvin kovin, ja tiesin silloin jo, että okei, tästä tulee jotain isoa. Ja en ollut hetken väärässä, mutta nyt katsoo sarjan tämän päivän meininkin, niin ehkä oli kuitenkin väärässä. Joo, tarkennetaan sen verran, että pysytään niinku enimmäkseen tässä ekan pelin kuvioissa ja katsotaan lopuksi sitä surullista nykytilaa ehkä. Ei. Mutta mitäs, oliko Antserxillä mitään kokemuksia vai ootko vähän niinku nyt Kingdom Hearts huumassa vaan vieläkin tässäkin osiossa?
No, on mä sitten tota peliä sen verran testannut, että latasin sen tuohon mun Pleikkari Classickiin, koska tiedän pelisarjan maineen, että on yksi tunnetumpia kauhupelisarjoja, niin päätin mä tota eka osaa vähän joku 10 minuuttia pelailla, että näin siinä hienon intro katskenen, jossa on hienot musiikit, ja joku matkan pelasin siinä, että tulee noita ekoja monstereita vastaan, ja sitten ollakin siellä jossain kahvilassa, ja en ole sen pitemmällä vielä pelannut, mutta kyllä mua kiinnostaa tuo jossain vaiheessa pelata, että, mutta ensimmäisenä varmaan pelaan nämä Pleikkari 1 Resident Evil, niin sitten on mukava hypätä sen pariin. Eli sulla olisi riittänyt pelkkä se demo aikoina, että sä oot niinku mennyt yhtä pitkään. Joo, about you. Mutta se on kyllä siitä, niinku, mun mielestä se niinku, idea on siis, en ole itse myöskään tätä läpäissyt, mutta oon pelannut. Niinku, mitä vittua puhutaan tässä? älä nyt, siis on sarjaiden tuudestaan tuttu ja tiedän tämänkin pelin kuviot ja on nyt ihan kuluneella viikolla siitä pelaillut myös jälleen kerran. Hienoa taustatyötä. Kyllä, niin, mutta eihän mitään amatöörejä täällä olla. ei, palkka juoksee ihan vitusti. Ja kyllä, mutta siis itse sanoisin just, että se intro on aika semmoinen mieleenpainuma kyllä, että periaatteessa on ollut ihan hyvä veto sille, jos se demo on niinkin lyhyt, koska siinä ehtii nähdä kuitenkin se ekan videon ja just se, että millainen se pelin fiilis on, kun se, eikö se kahvilakohtaus niin kuin sitä ennen on tullut ja se eka tämmönen kosketus Silent Hilliin tavallaan sinne varjopuoleen just silleen, että se on tosi kyllä semmoinen kriipi, että kyllä se antaa ihan hyvän kuvan pelistä, vaikka lyhyt oiskin, mutta sitten yleisesti ehkä voisi vielä pikaisesti tuosta mainita, että tämähän tosi niin kuin oli Konamin tämän Team Silent nimisen kehitysosaston duunaama, ja ne oli niinku, tää oli niinku niiden ensimmäinen onnistunut ja julkaistu peli. Et sehän oli jopa firman sisään vähän semmoinen, vähän naureskeltiin niille, koska niillä oli monta projektia tulilla, jotka ei ikin sit oikein onnistunut. Ja tää oli sitten... Niillähän oli paljon tämmösiä, niinku, jos jengi väittää, että Kojima oli se niinku Konamin Hollywood-mies, niin Team Silenthan veti sitä niinku paljon ennen jo. Et kaikki näiden projektit oli tyyli suoraan jostain David Lynchin tai vastaavien mielikuvista, että... Joo. Mutta siis, tehtiin jo leffa nuoleskelua jo paljon aikaisemmin. Oli, ja tämähän Silent Hillin ideahan oli vähän niin kuin se, että Konami halusi ylipäätään tämmöisen pelin, joka sijoittuu ja ennen kaikkea just uppoo vähän enemmän tämmöiseen jenkkiyleisöön. Ja kyllähän siinä on tosi paljon semmoista niin kuin Amerikka-fiilistä, vaikka se ei niin kuin pelillis, tai niin kuin silleen juonellisesti ehkä nyt mitenkään mitään Duke Nukemia ole kuitenkaan, mutta... Niin, mutta hei, siis... sun päähahmon nimi on Harry. Niin, Harry Mason. Niin kyllä Hank, se... Hank, jos olisi vielä, niin sitten olisi niinku voittaja. Kyllä, mutta siellä oli tosiaan tiimissä tälleen takapökkityyliin, jos mainitaan pari tämmöistä niinku avainhenkilöä, niin Keiichiro Toyama oli tämä ohjaaja ja käsikirjoittajan roolissa, ja se sitten myöhemmin on työstänyt muun muassa Siren-sarjaa, jota jotkut kutsuu jopa vähän semmoiseksi henkiseksi jatkajaksi tällä Silent Hill-meiningillä, ja sitten se on myös Gravity Rushin tiimoilla ollut myös tehnyt hommia, ja sitten taide, joka on ehkä niinku, tämmöinen niinku, taidepuoli just, että mitä kaikkea niinku, siellä ympäristöissä, vihollisdesign ja tälleen, niin, joka on ehkä niinku, yksi tunnetuimmista osa-alueista ylipäätään tästä sarjasta, semmoinen, että se heti herättää huomion, niin siinä on taustalla tämä Masahiro Ito, niminen taiteilija, joka on tehnyt aika lailla kaikkiin sarjan peleihin jonkin verran kamaa, että enemmän näihin alkupään peleihin. Ja sitten oli myös musiikit, joka on niinku pakko mainita tästä pelistä ja sarjasta puhuessa, koska muusikko Akira Yamaokan jälki, niinku ylipäätään se soolokamakin ja siis semmoinen niinku peleihin tuotettu, niin ai jumalauta mitä jälkeä. Että siis tämmöinen niinku japanilainen rockiäijä, joka niinku hyvinkin taitaa about kaikki genret. Niin kuin tässä on semmoista, niin kuin mä itse vertailisin, että se on semmoinen tosi hyvä tasapaino semmoista elegantimpaa melodista musiikkia ja sitten semmoista härömpää ambienttia, että just kaikkea putkien kolistelua ja jotain ihmeen olentojen muminaa. Ja se on tosi hyvä kombinaatio mun mielestä. Et niin kuin just, mikä on täysin eri, mitä äijä teki meikäläisen suosikki, eli ISS-pelisarjan parissa. Semmoista kun on japsi, urheilu, futis, bat-rockia, niin ajette sentään. Ja sitten kun aikoinaan kuuli silleen, että
okei, sama tyyppi on tehnyt myös tämän pelin soundtrackin, että jumalatenta, että variaatio löytyy. Se on kyllä tosiaan aika semmoinen jack of all trades -tyyppi, ja hyvin aktiivinen edelleenkin niin kuin esim. Twitterin puolella, että itse välillä seurannut, että siellä se niin kuin iloisesti niin kuin kaikesta hommistaan puhuu. Ja, eikö se Grasshopperilla nykyään hommissa? Joo, on, koska se mun mielestä teki ainakin noihin Sudan viimeisimpiin, just ainakin Let It Die on paljon sen musiikki ja jotain tällaista, että kyllä se niin kuin edelleen on aktiivisesti työskentelee pelienkin parissa. Hienoa jälkeen saanut aikaa, ja mä melkein jopa väittäisin, että tässä ekas pelissä on jopa sen parhaita biisejä, vaikka kaikki aina tuntuu muistavan just sen tokan osan sitten. Mutta tässäkin, niin kuin just mitä Antserkskin sanoi siitä intropätkästä, niin se asettaa semmoisen tosi uniikin tunnelman jo heti, se semmoinen ihme, mikä soitin nyt onkaan, mikä siinä niin kuin pärähtää heti soimaan, niin se on tosi semmoinen erikoinen fiilis, mikä siitä tulee, just niin kuin tosi todella hyvä, semmoinen vähän TV-sarjamainen, mutta just sai niin kuin enemmän jotain, just jotain Lynch-reviiriä tavoitellaan niin kuin koko fiiliksellä, että erinomaista jälkeä. Mutta siis niin kuin Lynch-reviiri, eli Badalamentti-reviiri toisaalta. Hyvä korjaus, mutta siis niin kuin sitten silleen ylipäätään, jos niin kuin näistä taustoista lähdetään vähän nyt ylipäätään peliä purkamaan, niin gameplay, mitä NK ehtikin mainita just, oli niin tässähän se, miten tämä niin kuin vähän erottuu muista näistä tämmöisistä, ei nyt ihan suoraan vedetä vertailuja vielä tai vertauksia Resident Evil-sarjaan, mutta kuitenkin niin kuin sen aikakauden näihin peleihin, joissa oli muun muassa tankkikontrollit, niin kuin tässä on, niin tämähän on täysin niin kuin 3D-ympäristöt ja kaikki, ja se kamera myös seuraa enemmän niin kuin third person-tyyliä tätä Harry, mutta sitä pystyy myös liikuttelemaan. Ihan niin kuin triggeriä painamalla niin pystyy vähän niin kuin ohjastamaan sitä eri suuntiin ja vähän niin kuin pakottamaan vaihtaa kuvakulmaa. Et se on vähän semmoinen jännä niin kuin elävä kamera, mutta niin kuin pääosin, jos sä liikut avoimissa ympäristöissä, seuraa niin kuin sun takana kyllä. Mutta ja sitten ylipäätään, niin kuin, että millainen peli se nyt on, niin se on niin kuin pohjimmiltaan selviytymiskauhu, missä on niin kuin putsleja. Niin kuin putsleja löytyy hyvinkin paljon. Aika avoimesti pystyy etenemään. Et siinä on toki semmoinen niin kuin punainen lanka ja niin kuin aika lineaarisesti se juonitapahtumat etenee, mutta niin kuin, et sullahan on niin kuin siinä heti alussa se Silent Hill-kaupunki tutkittavissa, ja sieltä tulee heti vihollisiin vastaan ja kaikkea, että se on niin kuin, siellä pystyy kärpäilemään. Se oli nimenomaan aikanaan itselleen se iso niin kuin revelation tähän peliin liittyen, että kun tottunut siihen, että muut genren pelit, eli Resident Evil 1 ja 2, niin olisi Dino Crisis tullut tähän, en mä muista. On siis se ennen tätä ekaa tullut mun mielestä. Niin, niissä oli hirveän niin kuin, tosi kapeat käytävät ja tämmöistä tosi niin kuin ohjattua se meininki, että se, että pääsee vähänkään AGC-laageeseen tekemään survivaa horror-touhuja, niin se oli aikanaan tosi, tosi iso juttu. Joo, ja mun mielestä se oli aika nerokas jopa, että se kaupunkihan on niinku tosi silleen sumun peitossa, koska sit niinku et sä niinku ymmärrä niitä konsolin rajoituksia siinä vaiheessa, vaan se näyttää tosi makealta silleen, että sulla on niinku avoin alue koko ajan, ja siis loppupeleissähän se kaupunki on aika iso, että niinku kyllä sehän niinku laajenee pelin myötä sitten, mutta se, joo, niin kuin mä itse tykkäsin tosi paljon tuosta niin kuin tavallaan kenttärakenteesta, mitä tuossa on just, että on sitä sairaalaa ja kouluukin sitten siellä, jotka on niin kuin ihan omia isoja rakennuksiaan, joissa on niin kuin omat esteensä edessä, mitä pitää päästä sitten ylittämään tietyillä tavoilla ja näin poispäin, mutta se oli vaan hauska silloin, kun se sumu nimenomaan oli se yksi iso juttu siinä pelissä, niin se kuitenkin tässä pelissä selitettiin sillä tavalla, että se olisi niinku osa sitä peliä täysin. Ja sitä vähän uskokin silleen, että wow, tämä sumu on ihan looginen juttu, mutta sitten kun hiffasi vähän vanhempana, että niin, nämä liikkuvat kamerat ja nämä ehkä vähän niin kuin teki sitä sumua sinne tarkoituksella, että niin, ja hävisi se illuusio ihan täysin. Ja, mutta se, niin kuin sanoit, että se just tuo siihen semmoista hyvää, niin kuin mysteerin tuntuu muutenkin, ja sitä selitetään, ja sitten kun siinähän on niin kuin tämä Harry itsekin ihmettelee kaikkea, että miksi siellä sataa lunta ja tälleen, koska ei siellä niinku pitäisi sataa. Ja siinä on koko ajan surrealistista fiilistä ylipäätään, että tosi hyvin toteutettu. Se on hauskaa toi niinku selitys. Toi selitys on hauska, koska jos ekassa Turokissa olisi sanottu silleen, että hei, täällä on sumu,
Niin mä olisin ollut silleen, että wow, niin jopa onkin. Katso, ne teki vähän hyvä sumun tänne. Siistii. Mut niin, asia nyt on ihan toisin. Oli silloin jo. Jos kaikissa paskoissa peleissä on vaan se, wow, some really bad graphics in here. Se, wow. Kaikissa äänkuisina peleissä, by the way, it's really foggy in here, so you better watch out. Wow, vittu, ne teki tämän sumun tänne hyvin. Kyllä. Mutta jos tuosta kauhuaspektista puhutaan, niin onko se vähän kiinnostaa, että miten, onko se edelleen säilynyt, niin kun Resident Evilissä tämä kauhu tulee vaan tästä niin kuin selviytymistä, että panokset loppuu ja save roomia ei näy missään ja no, on siellä jotakin jumpscareja mukana, mutta mä itse sanoisin, että Resident Evilissä se kauhu ehkä enemmän just pohjautuu siihen itemien hallintaan, mutta kun tässä Silent Hillissä sulla on niinku, tavallaan loputon se tavaratila, että sä pystyt poimimaan niinku ammuksia sieltä sun täältä ja health itemeit ja kaikki tälleen, niin siinä ei ole sillä tavalla yhtä niinku, semmoista niinku pelon tunnetta, että sut yhtäkkiä loppuisi niinku, tavallaan just ammukset tai tälleen, mutta sitten se yleinen niinku, fiilis sun ympärillä on koko ajan semmoinen, niinku, että sun ei tee mieli kohdata niitä vihollisia tai tälleen, että se on jotenkin semmoinen tosi niinku, selkäpiitä karmiva just, että se ehkä jo enemmän vähän niin kuin luottaa siihen, että niinku pelaaja nimenomaan pelkää sitä pelimaailmaa, eikä niinkään sitä, että sulla tulisi vaikka, että loppuisi yhtäkkiä kudit pistoolista, koska niitä kyllä annetaan aika runsaasti niinku normaalillakin, mitä mä oon nyt viimeksi tätä pelannut, niin kyllä sitä niinku HP-itemiä ja kaikkea tälleen tulee, vaikka sä toki otatkin aika paljon osumaa kyllä ihan perusvihollisistakin. Mutta just sitten silleen yleisesti niinku putslet tuli mainittua, niin yksi siisti kikka, mikä tässä mun mielestä on, niin tässähän on niinku valittavissa just noin vaikeusasteet, että on niinku ihan easy, normal ja sit mä en muista, ainakin myöhemmissä peleissä taisi olla silleen, että hardi niinku avautuu myöhemmin, mutta se on joka tapauksessa silleen, niinku, että ne putslet niinku ihan mukautuu niihin. Että niinku jos on vaikka tämmönen niinku putsle, että sulla on joku piano edessä, sit siinä on niinku joku kryptinen viesti taulu kirjoitettu, niinku, että teet näin ja näin ja näin, ja sit jotain niinku linnut laulavat tai jotain tällaista, ja niinku sit sun pitää niinku ihan sikakauan miettiä silleen, niinku miten sä niinku yhdistät tavallaan tän tähän, mut sit taas jossain easy vaikeusasteja siinä saattaa lukea vaan niinku jotain, että painappa tätä ja tälleen, niin ehkä sitten jotain tapahtuu, se niin et ne on niinku tosi makeasti niinku tavallaan tehty niinku omat putslet joka vaikeusasteelle jossain määrin. Ja silleen, mitä Resident Evilissä taas ei niin paljon ollut, koska siinähän pysyy aika lailla samana noi kaikki niinku tarinaa edistävät putslet, just siinä kakkosessakin esim. Mä en edes muista tuota pianobutslea, herra jumala sentä. Joo, se oli se. Mikäköhän Sonylla oli tohon aikaan pianobutsleihin, koska FF8ssakin oli pianobutsle ja myös R-ssä, niin muoti-ilmiö. Kyllä. Pianoputslet takaisin 2019. Kyllä, jojo, bumerangi ja pianoputslet. Siinä on niinku toivellista. Kyllä. Mutta sitten ehkä silleen yleisesti kans, niinku, kun puhuttiin vähän siitä, että pelimaailman avoimuudesta tai semmoisesta pseudo-open world-meiningistä, niin tässähän on myös niinku semmoinen kartta, tai niinku, että sä löydät joka alueella tämmöisen kartan, mitä sitten tämä Harry niinku itse tavallaan päivittää sen mukaan, missä sä käyt. Mm-hmm. Et se, mistä mä itse just niin kuin esim. Verrattu Resident Evileihin, joissa ei sinänsä ole tarkenneta esim. Mikä ovi on mikäkin ja niin kuin tälle, että onko sun vielä ite meet täältä tai jotain tälleen, niin tässähän on aika tarkasti ja etenkin olisi jatkoa siis tehty silleen, että se pelihahmo aina merkkaa, niin kuin, että onko vaikka umpikuja, onko niin kuin joku ovi silleen, että siitä ei ollenkaan pääse tai löytääkö siihen myöhemmin avaimen ja kaikki, just niin kuin, että vaikka jos sä meet huoneeseen, missä on joku putsle, niin sit se kans kirjoittaa yleensä vaikka joku, okei, music room with jotain. Silleen, niin kuin, että sä muistat silleen, niin kuin, että silleen ihan loogisesti, että jos sä olisit itse tutkimassa jotain creepy mestaa, niin kai sä haluaisit tietää, missä on mikäkin, että sä niin kuin koko ajan on hukassa jossain vihollisten armoilla. Että tälle oli joku tosi siisti termikin, mutta siis
aika harva peli niin kuin nykyään käyttää valitettavasti tommosia, että itselle just tulee toi Darkwood mieleen, mitä viime vuonna pelailin, niin siinä on hyvin samanlainen kartta. Toiveessahan tässä kohtaa on se, että olisi tullut Silent Hill joskus 3DSlle tai DSlle, missä pystyy itse tekemään ne muistimallat ja piirtämään karttaa, niin se olisi niin siistiä ollut. Aivan. Mutta sitten ehkä niinku, jos silleen gameplayn, ehkä jos minulta kysytään, niin huonoista puolista puhuttaisiin, niin mun mielestä se combat on tosi kankeeta tässä. Et se on niinku aika lailla koko sarjan ajan ollutkin semmoista, että niinku, kyllä sä pystyt ampumaan ja tälleen. Ei se, niinku, et se on aika samanlaista kuin se Resident Evilin ammuskelu. Tosin tässä on ehkä vähän enemmän semmoinen lock-on tyyppinen, että aina lähimpänä oleva vihollinen niin tuntuu lukittuvan siihen, mutta sitten just se putkella ja puukolla ja tämmöisillä huitominen, niin... Joo, se mele on tosi heikko. Joo, että se on semmoista vähän niin kuin, että sitä... Siinä on semmoinen typerä niin kuin viive niissä iskuissa, ja sitten välillä se ei niin kuin osu viholliseen, koska se on ottanut just damagea tai jotain. Ja se on semmoista vähän ikävän tuntusta, mutta toisaalta, ihan niin kuin Resident Evilissäkin, niin sä pystyt juoksemaan vihollisten ohi kyllä, mutta... Ja se, mikä tässä on tosi samalla ahdistavaa, mutta myös hyödyllistä on se radiosysteemi, mikä sulla on käytössä. Eli sä niinku kuulet tavallaan viholliset, koska siinä tulee se kohina niiden läheisyydessä. Kuin myös tämä DualShock sydämen lyönnit. Joo, hitto, mä en ole päässyt tätä kokemaan, kun mä oon vaan Vitaa pelaillut tätä. Niin. Okay. Nyt on kyllä Vita ei tärise. Ei siis, pelissä nyt ei mitään hudia enempää. Ei. Vaan... Jos haluat katsoa Helan, niin sinun mennä katsomaan se valikkoon, mutta jos sulla sattuu olemaan vuonna 1999 DualShock-ohjain, mikä siis ei ollut mikään oletusarvo missään nimessä, niin silloin sun sydämenlyönnit tärisi ohjaimen tärinän mukaan, ja sitten tiesi, että okei, pulssi on korkealla, ohjaan tärisee kun vittu viimeistä päivää, niin kuolema oli lähellä, ja se oli kiva tommonen pikku temppu, ja eikä se itse asiassa häirinyt yhtään, vaikka se olikin tosi niinku, raakaa se tärinä, että ei ihan mitään HD-rumplea, mutta kyllä, mutta sitten silleen niinku yleisesti, niin esim. Toi, mites tuosta niinku ulkoasusta te olette mieltä? Et onks, puhuttiin vähän just siitä, että tää on niinku, ei ole enää niinku semmosia esirenderöityjä taustoja, vaan se on niinku kaikki ihan 3D-mallinnettua ympäristöä ja kamera seuraa kyllä hahmoa. Että aika semmoista pleikka yksi low-poly-meininkiä edelleen, mutta mulla ainakin maittaa tosi paljonkin tänä päivänäkin toi, että se valaistusefekti tuossa on jotenkin tosi hienot niin kuin pimeässä huoneessa, että se taskulamppu toimii niin kuin olettaisikin silleen normipeleissäkin, ja niin kuin se, niin kuin vaikka siinä on aika paljon sellaista pikselipölyä päällä, niin tosi tyylikkään näköistä se tavallaan on. Mitäs teillä? No siis mä olen enemmän niin kuin sit taas varsinkin tässä genressä näinä päivinä, mä olin enemmän kiinteinen kuvakulmien ja tarkempi teksturien tai poika. No siis molemmat on Konamin pelejä, joo, mutta aina kun mä pelaan Silent Hillia silloin, kun mä Back in the Day pelasin, niin tuli aina vaan mieleen silleen, että nämä on ihan identtisen samannäköisiä MGS:ssä, mitä tässäkin on. Siellä on varmaan hirveästi tehty swappia niin kuin teksturien puolelta. No joo, se on totta kyllä, mutta mun mielestä se jotenkin toimii, niin kuin, että se niin kuin totta kai nois renderöidyissä taustoissa kiinteissä kuvakulmissa on niin kuin ne edut, että saa vähän yksityiskohtaisemman näköistä jälkeä. Eikä siis kumpikaan on mun mielestä huono ratkaisu, mä vaan tykkään enemmän toisesta. Joo. Mutta sitten just niin kuin, että kyllä mun mielestä niin kuin toi toimii tosi hyvin, etenkin just kun on näitä tämmöisiä tosi härän näköisiä, niin kuin, että ollaan vaan niin kuin siellä, mikä se termi nyt on, siis Otherworld tai tää, että kun ollaan siellä Silent Hillin puolella itsessään, että niin kuin tämä Harry näkee niitä vihollisia paljon enemmän, ympäristöt muuttuu, niin on kyllä aika karvan jälkeä. Mutta sitten voisi vielä vaikka niinku yleisesti tuosta, että mitä mieltä te olette niinku tuosta, että vähän verrattiin jo niinku esimerkiksi Resident Evilin ja tämän niinku fiilistä keskenään, että Resident Evilhan on myös aika semmoista ehkä amerikkalaista, jossain määrin sellaista vähän höntimpää, sellaista B-luokan kauhua, kun taas tämä on sitten ehkä enemmän kallistuu just sellaisen surrealistisen ja psykologisen kauhun tiimoille, että kumpi on, tai siis niinku,
kummasta te, Henkko, tykkäätte enemmän? Panzers. Saa aloittaa. No, selvä. No, on tuo sinällään alun perusteella vähän tunnelmallisempi verrattuna Resident Eviliin, kun siellä soi nuo kaikki taustamusiikit, mutta tuolla just niin kuulee kaikki nuo ympäristön äänet. Mm. Siellä, kun, no, paha sana, kun on niin vähän pelannut, mutta... Mutta sille yleistuntuma, että oot sä yleensä enemmän niin kuin vaikka psykologisen kauhun perään, vai onks niin kuin tämmönen, niin kuin sai vähän enemmän säikyttely ja sit semmoinen just save room musiikkimiehiä? No varmaan tämän psykologinen, kun en mä kauheasti sinällään tykkää jumpscareista, että mä tykkään, että se tunnelma on just niin siinä hyvin tehty. Mm. Mitäs, oliko NK mitään syventäviä fiiliksiä tämän, niin kuin, että miten tämä toteuttaa niin kuin sen kauhupelipuolen itsessään tässä? No, mä itse en tykkää kauhuleffoista, enkä kauhupeleistä. Tällä niin kuin legitisti pelottavista kauhuleffoista ja peleistä. Et mä itse niin kuin enemmän tämmöistä John Romeron zombi-meininkiä. Vähän niin kuin kieli poskella ja sitten se gore ja kaikki tämmöinen muu oheishärpäke tekee sen kauhun siinä. Niin toi, kyllä mä niin kuin ressaa. Totta kai joo, Capcom, mutta siis sitä niinku dikkailen enemmän, näin niinku, jos näistä kai pitää valita, niin mieluummin pelaan pimeässä Resident Evil kuin Silent Hill-pelejä. Se kauhu on niin erilaista molemmissa, ja se on sinänsä hauska, kun molemmat on perinteistä japsistudioiden duunia, ja toinen periaatteessa on, niinku, se on tehty jenkkimarkkinoita ajatellen, ja silti tosi japanilaisittain. Kun taas Resident Evil on tehty niin kuin silleen, miten japsit näkee jenkkikauhuleffat, niin se on hauska semmoinen oksimoraan. Joo, eikä ne siis silleen, niin kuin, sitä en tässä hakenut, että ne poissulkisi toisiaan, vaan niin kuin, ne on tosi erilaiset jutut sinänsä. Ja mä itse sanoisin, että kun puhuit just niin kuin ihan pelottavasta, tai niin kuin sellaista niin kuin oikeasti pelottava kama, niin kyllä mun mielestä tämä kallistuu oikeastaan aika sellaiseen, että hirveän moni peli ei niinku oo mun mielestä silleen super creepy, että niinku joku Outlast esim. Voi olla pelottava siinä semmoisessa kirjaimellisessä merkityksessä, että se säikäyttää sut usein, mutta sit just niinku tossa Silent Hillissä on semmoinen ympärillä vellova tunnelma just, joka on silleen niinku, että nyt ei kyllä oo niinku, että mitä täällä oikein tapahtuu ja miksi niinku, kun se juoni itsessään on niin semmoinen ihmeen enigma, että niinku sun pitää koko ajan ratkoa palanen siitä, että mitä täällä oikeasti tapahtuu, ja se on semmoinen tosi niinku ahdistava fiilis koko sen pelin ajan, että jotenkin siis se narratiivi on tärkeä siinä kohtaa, kun ressassa on nimenomaan se, että oh my, zombeja, ammutaan ne, ja se on niinku siimus, että kun tässä, että niinku sanotaan näissä kolmessa, neljässä ekassa saadet hillissä, et sä niinku tiedä, sä oot koko ajan niinku vähän niinku kyydissä siinä, niin et sä tiedä, mitä tapahtuu, miksi tapahtuu, mitä tapahtuu, niin se on aina luo semmoista tietynlaista, ei se niinku pelottava tunne ole, mutta semmoinen mielenkiintoinen, kiehtova. Mutta sitten samaan aikaan just kun on semmoista vitun paskaa silmille niinku Pyramid Head ja sen temput, niin ei se kivakaan ole. Niin, niinpä. Mutta sitten, no me ollaan nyt tästä aika paljonkin Resident Evilista just puhuttu silleen ohimennen. Että voisi hieman niinku takertua nyt vielä enemmän tuohon, että miten, niinku, näettekö te ylipäätään niinku just niissä vertauksissa, mitä usein nousee esille jommasta kummasta, kumpi tahansa nyt olikin peli kautta pelisarja puhuttaessa esiin, niin näettekö te niin kuin tavallaan siinä sen punaisen langan, että minkä takia näitä vertaillaan ylipäätään, vai onko se vähän sillä kummaksuttavaa, koska ne on aika erilaisia loppupeleissä kuitenkin. Mä näen sen langan. Se on sitä, että ne on selvitymiskauhupelejä Ysärin lopulta, joissa on tankit, ja ne on molemmat hyvin niinku tunnettujen ja perinteisten japsifilmojen tekeleitä. Mutta mä en koskaan lähtisi vertailemaan näitä kahta sille ihan vierekkäin, että kumpi on parempi, koska nämä on niinku niin erilaisia, ja ne on molemmat tiimit halunneet myös niinku niin erilaisia. Et ei, mun mielestä Silent Hill ei koskaan lähtenyt apinoimaan Resident Evilin, vaan se teki sitä omaa juttua ihan alusta asti. Niinpä. Ja sitten ylipäätään siinä on jotakin semmoinen, että tavallaan niinku, vaikka mä itse nyt vähän kyseenalaistin tota, just niinku, että niitä verrataan, niin kyllä sen silleen näkee. Just niinku ylipäätään, jos katsoo isossa kuvassa niinku sarjojen, ei nyt ehkä ihan nykymeininkiä, mutta silleen niinku nimenomaan, miten se eteni, niin
kummatkinhan oli vähän silleen, että ekat pelit oli semmosia erilaisia klassikoita, about kaikkien just fanien mielestä, ja sit se niinku sarja muuttui tosi paljon. Et niinku Resident Evilin tapauksessahan niinku se nyt tuli siitä, johtui lähinnä siitä kuvakulman muuttamisesta, mutta sit Silent Hillissähän se oli vähän niinku ehkä vähän surullisempi tapaus, just että niinku alkuperäiset kehittäjät ei oikein ollut enää mukana ja tälleen, mutta silti niinku just nämä Homecomingit ja ehkä jossain määrin se niinku nelonen, joka oli viimeinen Team Silentin projekti, niin sekin oli jo vähän sellaisia uusia tuulia, niin kyllä siinä silti on nähtävissä kummaskin sarjassa paljon semmoisia muutoksia ylipäätään. Siinä sen nimenomaan näkee niin kuin sen, että miten erilaisia ne on, koska jos olisit pistänyt Silent Hillin tämmöiseen R4-5-6 muottiin, että kuvakulma muuttuu taakse ja meno niin kuin enemmän actionimpää, niin ei se olisi vähän vienyt pois sitä Silent Hill-meininkiä siinä, kun ei se toimi vaan tuommoisessa kauhussa tuommoinen. Tai silloin se on niinku oma, se on eri peli silloin. Niin, kyllä. Että sehän on huomattu, kyllähän niitä valitettavasti sarjasta löytyy just jotain, niinku tota se Vita-osa, joka on joku ihme, top-down Diablo-tyylinen peli, niinku, että mitä ihmettä, että se ei niinku millään tavalla mene siihen muottiin, niinku, että kutsukaa sitä eri pelin nimellä sitten, että se just niinku, että siellä on, niin, no, kuten todettiin, niin kummallakin sarjalla on ollut hieman kommelluksia, että paljon enemmän kuin Silent Hillin puolella valitettavasti, ja nykypäivänäkin jatkuu, koska eihän se edelleenkään oikein elä nykyisessä muodossa, että Kojiman suunniteltu Silent Hill silloin julkistettiin salamyhkäisesti ja peruttiin vuoden sisään, että se on harmillista, mutta joka tapauksessa tämä ensimmäinen peli nauttii kulttimaineestaan, ja ihan ylipäätään niin kuin arvostelumenestys oli aikoinaan. Sitä mä en tosin tiedä, että onko tämä niin kuin ikinä saavuttanut mitään miljoona myyntejä niin kuin Resident Evil, että onko N3 mitään tarkemmin. Kyllä tämä eka möi. Joo. Ei lähelläkään niin kuin ressan lukemiin tietenkään. Mutta siis oli Konamille semmoinen niin kuin MGSn kanssa tosi kova hitti, ja kakkonen möi myös niin saatanan paljon. Sitä tuli plattarikin Pleikari 2 aikoinaan. Niin joo. Mutta sitten taas sen jälkeen niin kuin mennyt myynnillisestikin alamäkeä. Mutta puhutaan me yhtään Silent Hill Shattered Memoriesista, joka siis on remake ykkösestä. Mä en tarkoituksella oikein tähän juonta uskaltanut ottaa, koska mä ajattelin, että vaikka tää on niinkin vanha peli kuin on, 20 vuotta, niin se on kuitenkin vähän niin kuin se liha luiden ympärillä, mutta voidaan me sivuta kuitenkin silleen, niin kuin, että niin kuin, sä oot ilmeisesti siis pelannut tätä Wiille ja Pleikka 2:lle ilmestynyttä osaa, niin onko se niinku, miten se eroaa ylipäätään tästä alkuperäisestä silleen, että mä sen verran, tai niin kuin, vielä sen verran varata, että mä sen takia just otin ton juonijutun ylös, että mitä mä oon kuullut, niin siinä on aika semmosia vähän niinku erilaisia näkemyksiä tietyistä asioista, mutta jatko vaan. Se on niinku enemmänkin, mikä se termi on, reimagining voisi joo, sanoa. Kyllä. Et siinä on niinku aihio on sama, että Harry Mason-niminen tyyppi etsii tytärtään ja joutuu tämmöiseen hassuun kaupunkiin, missä kaikki ei ole ihan sitä, miltä näyttää, mutta ei siihen se niinku loppuu. Et se on niinku täysin eri peli, eri genre, eri tuote. Mm. Et se on niinku, joku voisi jopa heittää se, niinku, että se on kävelysimu enemmän, mitä suurimmillaan horror-peli. Joo, ja siitä mä oon niinku itse lukenutkin, että se on vähän semmoinen just niinku jakanut mietteitä, että jotkuhan pitää sitä kuin hullu puurosta, mutta sitten taas jotkut on vähän silleen, että tämä niinku, no, ei sen kulkenutkaan sinänsä niinku Silent Hill-nimellä, vaan se oli nimenomaan se Shattered Memories, ja jotkut vois lukea sen enemmän ehkä spin-offin tyyliseksi, mutta just silleen, niinku, että se on kuitenkin jakanut mietteitä aika paljon, mutta toki sitten silleen niinku, kyllä se arvosteluista näkyy myös sitä, että jotkut tykkäs tosi paljon ja sitten jotkut vähän vähemmän just sillä, että kyllä mä tykkäsin nimenomaan siitä, että se oli niin, niin erilainen, mitä se aikaisempi. Koska silloin, kun sitä peli ensimmäistä kertaa julkistettiin, mä olin silleen vaan, että oh man, se tulee joku fucking pikselipäätös, ei kiinnosta. Mutta sitten kun näki ekaa pelikuvaa silleen, että tämä on niin aivan erilainen peli, niin sitä halusi koittaa, sen osti. Okei, en mä sitten niin paljon dikkaillut, se oli niin, niin monotoninen ja itseään toistava. Mutta sitten taas se, että ne niinku rohkeasti veti noinkin paljon sitä pöytää ympäri. Niin. Mutta siitä on se haltu. Mutta sitten niinku,
yleisesti ehkä olisi voinut vielä niin kuin, että ei nyt lähdetä sen enempää. Siis mä en halua puhua sarjan nykytilasta enempää, että se nyt niin kuin valitettavasti on mitä on. Ja itse siis niin kuin on kyllä jossain määrin sarjan fani, että just etenkin nämä alkuperäiset kolme on tullut nyt tämän niin kuin enemmän tai vähemmän koettua ja pidän kovasti. Mutta sitten silleen yleisesti voitaisiin vielä vähän niin kuin, että Resident Evilista nyt tiedetään, että se oli hyvin niin kuin, tavallaan semmoinen vaikutusvaltainen sarja, niin kuin, että monet ottanut siitä inspistä, muun muassa Dead Space ja näin poispäin, etenkin tuosta nelososasta. Mutta mitäs tämän ensimmäisen Silent Hillin, tai puhutaan nyt silleen ekasta kahdesta kolmesta, että onko teidän mielestä se sillä ollut samanlaista vaikutusta niin kuin kauhupeligenreen, mitä muilla vähän niin kuin, saman genren edustajilla niinä aikoina? Että mulla tulee itsellä ainakin mieleen esim. Eternal Darkness, joka on vähän kuin psykologista kauhua just ehkä lainannut näiltä tiimoilta. Mitäs, onks teillä mitään mielessä? Toi. No ei silleen, just niinku ED tuli mullekin mieleen. Ja onhan sit jotain noit PS2-ajan kommelluksia. Niin yksi mitä mä niinku mietin, että ehkä toi Fatal Frame-sarja on vähän niinku lainannut tuota Silent Hillin puolelta enemmän. Mutta sekin oli toisaalta aika oma juttunsa. Se oli taas niin japsikauhukuva voi olla, että on yep. Mustatukkas tyttöä kirkumassa kameralle. Niin. Mutta en silleen tiedä, että kun ei, niin kuin EDkin on tavallaan niin oma juttunsa, vaikka se onkin niin kuin psykologisempaa, niin ei siinä ole kuitenkaan, en mä koskaan ikipäivänä sitä pelatessa ollut silleen, että hei, toi on ihan kuin Silent Hill. Kyllä se niinku oli niin oma juttunsa, mutta ei tule itselleen kyllä mitään. Itse oli vähän, tota mä vähän hainkin just silleen, mun mielestä tällä ei ole niinku yhtä vahvat silleen niinku juuret ollut, että ne olisi niinku, koska Silent Hill, se on niin oma juttunsa tavallaan, että sitä on ehkä hankalampi kopioida kuin sitten, en mä nyt väitä, että niinku Resident Evilin fiilistäkään oltaisiin saatu niinku niissä joissain tarkoituksella unohdetuissa samanaikaisissa peleissä saavutettua, mutta paitsi Capcom itse Dino Crisisin kanssa. Kyllä, mutta siis joo, Dino Crisis 3 varmaan tarkoittaa. Ei. Mutta siis niinku, ylipäätään niinku, ehkä enemmän sitten niinku, vaikutus on näkynyt siinä just, että just semmoinen juurikin semmoinen psykologisempi kauhu on nostanut vähän päätään niinku peleissä myöhemminkin. Että niinku India-puolella nyt on, niinku olkaa mitä mieltä olettekaan, niin just tämä ensimmäinen Amnesiahan oli jymymenestys, ja siinä just leikiteltiin paljon enemmän. Ylipäätään noi, oliko se Frictional Games, mikä näitä on Penumbrat ja nää tehnyt, niin ylipäätään vähän niinku semmoista, että niinku, et mitä tässä oikein tapahtuu, ja tosi creepy tunnelmaa ympäriinsä, ja sitten noi, mitä mainittiin, noin Siren-pelit, jotka oli just tätä Silent Hill 1 niin kuin käsikirjoittajalta ja ohjaajalta, niin sen tuotoksia. Ja sitten ehkä voisi niin kuin jotain indie-puolen niin kuin ihan viime vuonna, muistaakseni ilmestyi tämmöinen aika kehuttu Lost in Vivo, joka nimenomaan tavoittelee tota, Silent Hill 2 ja 3 fiilistä. Että kyllä se niinku tavallaan ne juuret kantaa silleen, että ehkä on enemmän uskallettu siirtyä muihin kauhun osa-alueisiinkin kuin pelkästään semmoiseen säikyttelyyn puhtaimmassa muodossaan, mutta ei toi todellakaan yhtä iso juttu oikeastaan millään mistään näkökulmasta ole, kun juurikin toi Resident Evilin ensimmäiset pelit on ollut. Se on tosiaan tosi hauska miettiä silleen, että toi niin kuin miten aika Silent Hillin ohi, ja sitten Silent Hill itse päätyi periaatteessa kopioimaan sitä, että nimenomaan siinä, kun sarja meni jyrkkää alamäkiä, niin just Amnesia, että nämä kaikki vähän niin kuin toi sitä samaa henkeä, ja sitten boom, tuli Silent Hills, ja se olikin niin kuin ihan täysin Amnesia ja näiden muiden vastaavaa kopiota. Se on hauska niin kuin miettiä, miten sielläkin huomattiin, että hei, tämä homma toimii nykyään näin, ei tälleen, mitä me ollaan koitettu tässä monta vuotta. Mennäs tänne, mitä muut tekee. Niinpä, mutta vittuus meni sekin sitten. Niin, ja on vähän Resident Evilkin 7, niin kuvakulmaan kun katsoo, niin on se ehkä hieman otettu siinkin huomioon just noin nykykauhupelien menestys sitten, mutta ehkä siinä olisi aika hyvin paketissa niin kuin yleisesti
Silent Hill 1 niin kuin tämmöistä keskustelua. Antsarks oli kovasti äänessä, tietäjämme. Mutta tota... mistä pelin saa tänä päivänä? Senhän löytää PlayStation Storesta, tietääkseni digitaalisena. Yksi harvoin Silent Hill, mitä ylipäätään saa enää sillä tavalla digitaalisena siis. Mutta muilta alustoiltahan tätä eikin löytynytkään. Ja no, en mä nyt tiedä, onko se niin keräilyharvinaisuus, mutta aika haluttu kuitenkin, jos lähtee jotain kirppareilta tai netistä bongailemaan, että saa pulittaa hieman enemmän sitä, mutta joka tapauksessa, jos PS3 tai Vita löytyy, niin kyllä sen sieltä pitäisi löytyä, ja itse on muistaakseni, aika usein se on ollut mun mielestä alennuksessakin, että olisiko se normaalisti 9 € tai jotain siinä, että vähän tämmöinen premium-hinta, koska klassikko peli totta kai kyseessä, mutta joka tapauksessa sieltä löytyy. Siinä ja... kuulit Drifu, ei kun ostamaan. Kyllä, Drifu varmasti ostaa nyt kaikki. Kaikkihan tuota eBaystä suoraan uusina vaan kaikki. Mutta tota, niin, tosiaan, eikä siinä ole aika hyvin paketissa nyt niin kuin ensimmäisen pelin kuviot ja näin poispäin, että se on hyvä. Kande pelaa, lisää ei tuu. Niin, hyvää 20-vuotis syntymäpäivää Silent Hill, ja muistakaa pelata se kakkonen ja kolmonenkin. Kyllä, lisää ei koskaan tule, se on ihan varma. Voi voi. Tai sanotaan näin, että vaikka tulisi lisää, niin älkää pelatko sitä. Ei siellä ole kuitenkaan kukaan enää niin kuin fiksu tekemässä mitään sen suhteen. No en mä nyt kojemakaan tiedä, että olisi se fiksu ollut. Mut siitä lisäys myöhemmin. Kyllä. Mutta tästä siirrytään viimeiseen osioon vielä yhden tauon kannattelemana. Sinne siis. Ja näin, jälleen kerran kästi lopuillaan, mutta ennen sitä käydään läpi vielä viikon kysymysosio. Viime viikolla tosiaan kysyttiin tällaistakin fiksua, että mikä on sinun mielestäsi pelaamisen ja tai peliharrastuksen pahin haittapuoli? Ja aloitetaan täältä saitilta vastausten läpikäyminen, ja NK voisi aloittaa Kaneli Tanelin vastauksella. Tää lukee seuraavanlaista, että kyllä se on se hyvien pelien ja pelaamiseen käytetyn ajan oikea suhteuttaminen. Liian monta hyvää peliä jää vuosittain odottamaan parempia aikoja, kun ei ole aikaa kaikkia pelejä 100% läpäistä. Ei iso haitta, mutta haitta itselle. Sitten tota noin, mä en ymmärrä, miksi mies on tämmöistä paskaa käytetty tänne loppuun. PS, hienoa kuulla Tootsia taas pitkästä aikaa. Ehdottomasti lisää miehen juttuja, etenkin kun nyt puhui muista niin peleistä kuin räiskintä moniin peleistä. Cocaine is a hell of a drug. Maailmankirjat kyllä väärin, jos Tootsi ei puhu CS:stä. Tosin kyllä se taisi sen name dropata ainakin. Hyväksytään. Mitäs sitten seuraava? Joo, seuraava. Vastaus tulee rekkamieheltä ja hän sanoo tämmöistä. Toksiset pelaajayhteisöt. Kunnan pelilan poistaa. Poistattaa, kun et
et pelaa jotain moninpeliä tismalleen siten, millä lailla joku peliä joka päivä tuntikaupalla pelaava porukka haluaisi sinun pelaavan. Sitten tulee tappouhkauksia inboxiin ja yleistä märinää siitä, miten ei ole enää tervetullut pelaamaan. Tuo kyllä pitää oikein paikkaansa, mutta... Kyllä. Koskee vaan tiettyjä peligenrejä, ehkäpä. Ja hei, tiettyjä pelaajaa. Jos ei osaa pelaa, älä pelaa. High five, Ripu. Sitten on Almasy vastannut, että BBC. Ei. No ei sentään. Tai siis hän sanoo, no ei sentään. Ehkä pahin haittapuoli on priorisointi. Ensin luetaan peliuutiset ja sitten vasta normiuutiset. Hyvä kirja väistyy aina hyvän pelin tieltä ja oikeaa seksiä ei nyt edes halua, kun on Sonic fanfic. No, jälkimmäinen meni oikein, mutta kyllä mä muuten uutiset luen ihan ennen peliuutisia. Mitäs sitten? Yeah, eli siis Seiska ja Hymyn uutiset. Kyllä. Roikkaan ei voi enää Matti Nykänen bongauksia en nyt enää voi lukea. Ei. Sitten täällä nimimerkki Olavi Haapala vastailee, että joo, sama kuin Kaneli Taneli. Oma keräilyharrastuskin loppui siihen, koska pelejä jäi muoveissa hyllyyn aivan liikaa. Teen tosin samaa liikahankintaa nykyään diginä. No se on hyvä sitten, että kuitenkaan ei sademetsät kaadu ja muovia pala atmosfääriin, että jotain hyvää sentään. Joo. Kyllä. Sitten vielä viimeinen vastaus tulee vanha kunnon Paihulta. Nykyään tarjontaa niin vanhaa kuin uutta on niin helposti ja nopeasti saatavilla, että tuo ylitarjonta ja edelläkin mainittu priorisoinnin hankaluus tulevat omalla kohdalla ensimmäisenä mieleen. Mikäli en pitäisi minkäänlaista seulaa yllä, tarttuisi nurkkiin ties mitä paskaa. Ja ei, en puhu N-Gageista, joka on osa kansallisylpeyttämme. Tikulla kaivaen tietysti löytyisi tästäkin harrastuksesta vaikka mitä ongelmia. Onneksi hyvät puolet pitävät vaankielen selvästi siellä posin puolella. Opetukseni kuuluukin, pitäkää itsenne balanssissa. PS, jos Lionhead kutsusi PD-ortaa visuaalisesti kauniksi, joutuisin kyseenalaistamaan yhtä sun toista olemassaolostani. Saa fiilistelyä kuitenkin ymmärrän supporttaan. Toi on kyllä vähän niinku ihan hyvä pointti sillä, että siitä tietää, että sun lempipeli onkin paskaa, jos Lionhead alkaa tykkäämään siitä, että niinku pitää niinku varoa, että Lionhead et kajoa Oddworldeihin ikinä. Mutta näillä... Se on hauska, kun aina niinku behind the scenes matskoa meillä niinku esikuunnellaan nämä jaksot editoinnin jälkeen, että siellä mitä hirveän isoja lapsuksia on mahtunut mukaan, niin yleensä niin kun pistän toiselle korvalle tai jotain duunin siis samalla, kun esikuuntelen. Ja silloin, kun Lionhead kehuu PD-ortaa, niin tulee semmoinen niin kuin, what? Sitten kelaa taaksepäin, että mitä tämä äsken tapahtui? Mitä se sanoo? Kyllä. Mutta siirrytään tänne Discordin puolelle, jossa olen vielä muutama vastaus laitettu. Tingle-mies täällä aloittanut vastaamalla ajan käyttö, joka on ihan totta. Aikaahan tähän menee. Mites seuraava? Sitten on Kenkku vastailee. Mies on siis Fintendon päätoimittaja. Ja tähän väliin pikku plugaus, että kun me ei ehditty tekemään perinteistä pressikästä ja direktistä, niin menkää kuuntelemaan YouTubeen Fintendon oma pressikästi, josta me tullaan vetämään heidät käräjille jonain päivänä. Niin siellä saatte direktistä hyvän läpikäynnin varmastikin. Niin, miehen vastaus. Viestit muilta pelaajilta, joissa he haukkuvat minua noobiksi ja hakkeriksi sen jälkeen, kun olen pyyhkinyt heillä lattiaa taistelupeleissä. Niin. Tätä myös voi livenä harrastaa erilaisissa peliturnauksissa. Tiedän, mistä puhun. Siis nimenomaan haukkuvana osapuolena. Joo. No sitten seuraavaa. Vastasta tulee Baroni Pegugramilta. Steamin keräilykortit, joita kertyy Steamin inventaarioon. No, eikö niitä voi tavallaan myydä tai jotain? Mä en itse tiedä, kun en Steamia niin paljon käytä. Ei niin varmaan mitään tarvitse tehdä mun mielestä. Kyllä mullakin se hilluu jotain niitä, mutta se on toki,
Sitä mä en tiedä, saako sitä ilmoitusta pois, että jos sulla niitä tulee, niin sit sä oot tietty, jos ei kiinnosta ollenkaan, niin sitä se vähän ärsyttää, jos niitä pompahtelee siihen nurkkaan. Mutta joka tapauksessa jatketaan. Serkker vielä vastannut, että se kun näet lempipelisi kuolevan hitaan ja tuskallisen kuoleman, jonka jälkeen kyseisen pelin ruumiin päälle tulee joko halpa kopio tanssimaan tai pukumiehet kusemaan. Mutta et sä tykännyt siitä Travis Strikes Backista? Tai muutenkin kaikesta paskasta. Ace Combatista. Hei, come on, se on hyvä. Joo. Mä en ole vielä aloittanut sitä, perkele. Toi Solitti täällä vastaa viimeisenä, että ilman mitään Jonne vastausta, niin onhan se tuo aikaa. Aika taisi viedä tämän skapajan puhtaasti. Kyllä. Mitäs meidän vastaukset? Oliko NK:lla juuri edellä mainittu vai? No, mä en sillä tiedä ajankäyttö, koska itse olen pelitisti. Niin just se, että niinku mä rankkaan niin tarkalla seulalla ne pelit, mitä mä pelaan, niin silloin mulla ei tule semmoista ajankäytöllistä ongelmaa, koska tiedän pelaavani vain hyvää, ja silloin se aika menee hyödyksi. Niin eli se peli kunnioittaa sun aikaa vai? No, voi sen näinkin sanoa, tai sit mä oon vaan niin vitun kova jätkä, että pelaan vaan hyviä pelejä. Ei siis totta kai Hute tulee myös, ei siinä mitään. Niin Karttomin jutut, että. Come on. Mutta ehkä se just, mä en muista kuka se oli, kun vastasi toksiset pelaajayhteisöt, niin niin itselleni ei ole sellaista joka päivästä haittaa, koska en pelaa mitään vitu siegejä tai vastaavia. Mutta se, että niin siihen annetaan mahdollisuus, okei, kiitti some ja nämä kaikki muutkin, niin se on vähän semmoinen harmi, että niin, sitten tapahtuu alalla kuin alalla, mutta pelaamissa harmittaa ennen kaikkea, kun siellä on niin nuoria, vielä itseään etsiviä ihmisiä linjoilla, joiden pippelin kokoa haukkua on pieneksi, sitten heillä varmaan tulee hulluja ongelmia aikuisena. Tiedän, mistä puhuin, mulle kävi näin niin kuin ihan offline monipeleissä nuoremmana. Niin. Mutta onneksi monista peleistä kuitenkin löytyy noi mute-vaihtoehdot ynnä muut, että se on ihan niinku ihmisestä pelaajasta kiinni, että pitää vaan osaa painaa se, että mä tiedän, että se on niinku just niinku, se voi olla vähän vaikeeta, koska joku kierro osa siinä, että sä haluut nähdä, mitä ne sanoo, mutta silti niinku, jos sä laitat jossain League of Legendsissakin kaikki vaan mutelle, niin ei tarvi sietää sitä, että. Ja mähän olen kuitenkin osa ongelmaa, koska mä aina trollaan NBA 2K-kentillä. Kaikkia, yleensä mustia kanssa pelureita, niin esittämällä hirveitä rasistia, niin se on. Mutta se on huumoria, toivottavasti hekin ymmärtää sen. Ei ainakaan inbox-viestistä päätellä ymmärrä, mutta kunhan nyt itse viihtyy, niin. Kyllä. Mitäs sitten, Antsarks? Onko jotain tiettyä? No varmaan omalla kohdallaan tuo pelien ylitarjonta ja tuo backlogin kertyminen, mutta onhan se tavallaan oma vika, että koko ajan ostan uusia pelejä, kun haluan olla trendipelejä ja puhua kaikesta, mikä on uutta, mutta harmittaa, kun tuolla hyllyssä kyllä jotakin tosi vanhoja pelejä, niin kuin Metal Gear Solid 5 ja Final Fantasy 15, jotka on tehnyt mieli pelata, mutta aina vaan tulee uusia pelejä, niin ei se aika oikein riitä ja mielenkiintokaan, niin. Niin. Mulla on, mä ite kun sanoin noin tosi vanhoja pelejä, sit mä ite katsoin, mulla on muoveissa tuo joku PS2 bulli. Et niinku, no, ehkä jonain päivänä sitten, mutta joo, ite ehkä kallistun hieman tohon samaan, että just se semmonen, niin, mulla on ehkä semmonen, että niinku, mä en todellakaan sanoisi itteni niinkään aktiiviseksi keräilijäksi kuin jotkut pahimmat ääriesimerkit, en sano nimeä, mutta meidän joukostakin niitä löytyy, niin, mutta eli Tootsi, totta kai. Ei, mutta siis se jotenkin niinku vaan semmoinen, että niinku tekee, välillä vaan tekee niinku mieli hankkia peli, jos sen näkee halvalla, tai niinku, että on joku uusi peli just tullut, ja sitten on silleen, että ei vitsi, että toi on nyt niinku, nyt mä haluan kyllä niinku pistää rahaa tohon ja pakko ostaa. Ja sitten ne välillä vaan jää pelaamatta tai niinku jää ihan se yhteen kokeilukertaan. Ja en mä niitä halua hävittääkään tai mitään. Ja se jotenkin vaan se on semmoinen niinku ihme pahe, mikä tässä on muodostunut jotenkin ja tyhjästä varsinkin, melkein. Varsinkin näillä uusia konsolilla, kun ne pelit vie paljon kovalevytilaa ja välillä kaikki uudet pelit ei mahdu sinne. Ja eikä tee mieli poistakaan niitä aloittamattomia pelejäkään, niin.
Et tavallaan mä ymmärrän niinku tai siis mä arvostan sitä, että jos pystyy, niin kuin NK on useasti sanonut, että niin kuin poistaa vaan kylmästi kovalt pelin, jos se ei kiinnosta tai tälleen, mutta... Sen saa takaisin kuitenkin. Saa kyllä, mutta siis, tai siis niin kuin just tälleen, niin kuin ylipäätään vaan, niin kuin, että lopettaa vaikka pelin pelaamisen, jos se nyt ei ihan maita ja tälleen, mutta jotenkin niin kuin mulla on semmoinen ihmeen mentaaliblokki, että niin kuin mä haluun, että ne niin kuin... pelit on yleensä saatavilla niin kuin tosta noin, että kyllä mä saatan asentaa peliä tälleen, ja mä en myöskään halua niin kuin luopua niistä, mä en halua niin kuin yleensä, toki poikkeuksia on, mutta niin kuin nykyään yleensä en halua esim. Jotain Pleikka 4 peliä viedä pois, että se on niin kuin, jotenkin siinä on semmoinen ihme, että kynnys, että niin kuin että lähtisi niinku myymään vaikka pelin pois silleen, jos se on semmoinen, mitä kuvittelee, että joskus ehkä palaan tähän, vaikka totuus voi olla, että todennäköisesti ei tule niin tapahtumaan, mutta nämä on vähän tämmöisiä. Toki toi ajankäyttökin on iso juttu, koska niinku itsellä nyt on niinku just silleen, että opiskelut ja kaikki muu arki, ja pitäisi jotain sosiaalistakin joskus jaksaa tehdä ja tälleen, ja silti niinku silleen, ja sitten just niin kuin pitäisi priorisoida vaan ne pelit, vaikka niin kuin haluaisi kaikkea kokeilla ja silloin tällä, mutta kyllä niitä ongelmia riittää, tai haittapuolia, mutta hyviäkin. Kaikki kuitenkin first world ongelmia tässä tapauksessa. On, ja siis silleen, eihän mä nyt niin kuin, se ylipäätään voi puhua jostain peliharrastuksen haittapuolista, tarkoittaa, että on niitä hyviäkin aika paljon, jos tuommoiset edes kiinnostaa, että eikä me tätä podcastiakään ihan turhaa tehdä. Tai siis kyllä, no, rahastaa, minä teen. Rahastaa, mitä te niin, tehdään. Niin, joo, massia tulee ikkunoista. Massia, feimiä ja naisia. Mutta pitäisiköhän se iskeä sitten uusi viikon kysymys linjoille. Ja me nyt otettiin vähän tuosta pääaihekeskustelusta mallia, koska oli niin helvetin hyvä keskustelu ja komea hosti. Niin päätettiin nyt tämmönen kyssäri, että kumpi on parempi, Silent Hill vai Resident Evil? Ja minkä takia mieluiten myös? Nyt ei puhuta pelkästään niinku, pelien tai ensimmäisestä sarjan peleistä. Mm. Puhutaan koko niinku IP:stä. On leffaa, on jatko-osa, on sivuosa. Kaikki otetaan huomioon ja kummalla sitten on se parempi kokonaisuus kasassa, niin ei muuta kuin äänestämään. Kyllä. Mutta se olisi aika lailla jakso purkissa nytten. Millaisia mietteitä? Onko NK flunssa jo kampattu? Vai onko entistä pahempi? Mä veikkaan, mä tarvitsen ensi viikolla semmoista, tietysti se voice box, mikä on röökaajilla tuossa kurkussa. Joo, tämmöisen aina. Kyllä. Sattuu, ei muuta sanoa. Entäs Antserx, sattuuko henkisesti? No ei oikeastaan, oli ihan mukava viimekin päästä vähän... sanomaan jotain ensi viikoksi Kingdom Hearts 3. Vähän odotin, että olisi päässyt vähän enemmänkin puhumaan, kun mehän aloitettiin tämä nauhoittaminen kello 10, niin olisi odottaa, että kello 8 viimeistä lopeteltaisiin, niin josta 8 tuntia on, josta pääsin puhumaan kohosta, mutta no, siitä mä voin puhua vaikka myöhemmin jossakin muussa paikassa, mutta saan nähdä, että tehdä vähän opparihommia samaan aikaan, niin, mutta tekisi meille tuostakin tehdä jotakin videoarvostelua, mutta en nyt lupaa mitään. Muussa paikassa, eli hyppäät johonkin kutsumatta johonkin pelaajakästin nauhoituksen, ei mulla ole pari asiaa Kingdom Heartsista sinne väliin vaan. Mutta hei, sähän voit nauhoittaa sen monologikästin, että mitä me ennen kästin nauhoituksia, kun äijä tulee sanomaan vaan, että niin kuin Kingdom Heartsia Destiny olisi varmaan ne, mitä on pelannut, niin NK vaan toivotti hyvää matkaa. Niin, tästä oli kuitenkin hienosti myös tämmöinen vuoden 2019 hullu punainen lanka BBC-kaudelle, että lähteekö Antsex? Kuulosti ihan siitä silleen, että ehkä mä sitten menen johonkin muualla puhumaan, missä mä saan puhua sit rauhassa. Joku siniristi otakuttaa joku vastaava. Niin. Mähän erityin tämän jakson, niin voin mä tähän laittaa semmoinen kipaan, niin... jälkikäteen. Kuka ei huomaa mitään. Director's cut. Kyllä. Joo, itselläkin kai niinku kästi ihan ok. Kaikki muu nyt onkin perseellä, kuten alkuosiosta tuli selville. Mutta mikäs tässä? Millainen sun niinku nauhoitussetuppi on tällä hetkellä? Millainen huone? No ihan omassa yksiössäni tällä hetkellä. Että tämmönen ihan tilava... Itsemurha kuutio.
No en mä nyt... Tää on tämmöset kuninkaalliset 32 neliöä täällä nyt yhtään alas. Silloin kun mä olin nuori ja opiskelin, niin herra jumala, 15 neliöä or get the fuck out. Kyllä, mutta ihan mukavat olot tässä. Kaikin puolin paitsi henkisesti koulutilanteen takia, mutta siitä ehkä joskus enempää tuskin. Katsotaan, onko itsekään täällä enää ensi viikolla fyysisesti, mutta menipä synkäksi. Perun nuo puheet. Editoipa noin pois sitten. Mutta joo, eiköhän se ollut siinä. Jakso, kaikki. Silent Hill, pelatkaa se ykkönen ja miksei vaikka kakkonen ja kolmonenkin. Ja näillä päätämme tämän lumppusanoihin. Hei hei! Hei hei! Hei hei!